Jes, eli tervetuloa mukaan logistiikan saavutettavuusdata-hankkeen infotilaisuuteen. Mä oon Raimo Tengvall, projektipäällikkö Forum Virium Helsingillä ja tässä logistiikan saavutettavuusdata-hankkeessa. Ja mä olen Jari Salo Tiekestä ja vedän Tieken osalta tätä hanketta. Tieke on vaikuttaja, verkottaja ja vauhdittaja osaamisen ja kehittämisen ja digitaalisen toimintaprosessien alueella. Ja yksi meidän keskeisiä alueita on älylogistiikka. Ja sen verran voisin mainita Tiekestä, että me ollaan yksityinen puolueeto ja voittoja tavoittelematon yhdistys. Ja Forum Virium Helsinki taas on Helsingin kaupungin innovaatioyhtiö ja otetaan tekemään Helsingistä maailman toimivinta älykaupunkia yhteistyössä kaupungin toimialojen, asukkaiden, tutkimuslaitosten ja tietysti yritysten kanssa. Ja tässä nimenomaan logistiikan saavutettavuusdata-hankkeessa erityisesti just nimenomaan yritysten kanssa. Eli etsitään yrityksille sellaista niin kuin hyödyllistä ja avoimesti käytettävää ratkaisua. Niin, ja onhan tässä kaupungillakin sitten mukana kiinnostusta ja logistiikan sujuvoittamiseen. Sitä kertoo sekin, että on hankkeen rahoitus saatu Helsingin kaupungin innovaatiorahastosta. Ja siitä siis myös tämän logorivistössä Helsinki on mukana tässä rahoittaja-ominaisuudessa. Mutta niin, pari sanaa tilaisuuden kulusta. Eli jokaisen puheenvuoron jälkeen on varattu aikaa keskustelulle. Ja sitten kysymyksiä voi pitkin tilaisuutta laittaa siihen chattikenttään tuolla Zoomissa, ja me pyritään tässä samalla nostamaan niitä kysymyksiä keskusteluun. Ja Zoomista muuten, niin mitä muuta voi tehdä, niin tosiaan voi nostaa käden, se on tuo kädennostotoiminto siellä reactions-kohdassa, raise hand, siellä voi myös muutenkin reagoida kaiken näköisillä hassuilla emojeilla, mutta siinä on myös tämä kädennostotoiminto, että sillä voi siis pyytää puheenvuoro. Ja sitten voidaan avata sen jälkeen voi avata mikrofoninsa myös ja kysyä kysymyksen. Joo, ohjelmassa E2 kerrotaan hankkeen puolesta, mistä tässä on oikein kyse koko jutussa. Ja sitten tuossa, jos aikataulussa pysytään 3 aikoihin, mennään paneelikeskusteluun, jossa sitten laajemmin availlaan näitä ajatuksia, mitä hyötyä logistiikalle on tästä hankkeesta, mitä saadaan aikaa ja miten se sitten oikeasti tapahtuu. Tämä paikka, missä me ollaan nyt, mistä tämä meidän streamin studio tässä on, niin tämä on älykaupunkitoimijoiden yhteinen Urban 3-tila Marianolla 1 startup-kampuksella, eli entisessä Marian sairaalassa. Ja itse asiassa mä olin tästä Urban 3-tilaa nimenomaan edellisessä hankkeessa Mobility Launchpadissa perustamassa. Ja täällä on aika monia tärkeitä verkostotoimijoita. Sitten täällä on muun muassa henkilötiedon MyData Global, ja sitten on älykaupunki startupin kiihdyttämä Urban Tech Helsinki aloittaa pian. Tämän hankkeen kannalta olennaisia on erityisesti paikkatiedon verkosto Geoforum Finland ja sitten kiinteistörakennusalan kestävää digitalisaatiota edistävä Kirahub. Ja tosiaan sitä kautta tämä hauskasti tässä myös täältä paikan päältä tulee sitten hyvä yhteistyöverkosto tällekin hankkeelle, kun kiinteistöjen sisäänkäyntejä kartoitetaan. Mutta niin, tällainen verkosto ja paikka, että tervetuloa siis käymään täällä sitten syksyllä eri näiden toimijoiden tapahtumissa sitten, kun taas syksyllä se ehkä toivottavasti on mahdollista. Joo, keitähän meitä sitten on täällä paikalla, niin ainakin näyttäisi linjoilla olevan logistiikkatoimijoita kuljetusliikkeiden puolesta ja tilaajapuolelta. Ja aika mukavasti on kaupungin väkeäkin löytänyt paikalle sekä muita ihan hyviä sidosryhmiä edustajia. Ja tästä Zoomissahan saa laitettua sitten just teille toisille osallistujille, niin saa laitettua kätevästi myös yksittäiselle ihmiselle priva-viestin. Kannattaa katsoa se mahdollisuus sieltä. Eli sieltä voi, kun ottaa ne osallistujat, niin sieltä pystyy sitten valitsemaan, tai siitä chatissa siinä, että kenelle kirjoittaa viestin, että se on joko everyone tai sitten jollekin tietylle, niin voitte avata sitten jo keskusteluja suoraan privaviestinä, tai laittaa meille, jos teillä on jotain ongelmia tai kysymyksiä, niin suoraan tähän näin. Joo, me täällä lauteilla ollaan minä ja sitten Raimo tietenkin tässä, ja me toimitaan hankkeessa projektipäällikköinä. Minä Tiekeltä ja Raimo tuolta Forum Viriumilta. Ja sitten meillä on mukana Tiekestä on myös Heikki Laaksamo, minun kollegani. Joo, tervehdys kaikille. Ja ollaan tosiaan Jarin kanssa tuolta Tiekestä. Ja mun vastuualueena tässä hankkeessa on niin kuin erilaiset tietosisällöt, eli se tieto, mitä sitten tarvitaan silloin, kun pyritään löytämään sitten sinne oikeaan paikkaan, mitä tietoa silloin todellisuudessa tarvitaan.
Jes, ja Heikki pitääkin tässä meille sitten tietosisältötyöpajasta tarkemman esityksen myöhemmin. Ja sitten Forum Viriumilta hankkeessa tässä niin ratkaisujen tavallaan käytännön kehittämistä sitten tekee kaksikko Aapo Rista ja Juhan Lindqvist ja ehkä Aapo vaikka ensin. Hyvää iltapäivää. Mä oon Aapo Rista ja mä oon ATK-insinööri Forum Viriumilla. Ja pidän nimenomaan tämmöistä datankeräysprojekteista. Sen takia tämä on hyvin lähellä sydäntä. Jes, kiitos ja Juhan. Joo, jes, tosiaan Juhan Lindqvist Forum Viriumilta. Mä oon softakehittäjä, ollut tässä firmassa nyt melkein 1,5 vuotta. Mä olin aikaisemmin tässä CityLogistiikan uudet ratkaisut -projektissa, jossa idea taisi kehittyäkin tähän nykyiseen Losada-projektiin. Jes, kiitos Juhan. Ja tosiaan nimenomaan, niin kuin just Juhan sanoikin, että tässä on siltä on hyvä taustaa, että tällä porukalla mäkin olin siinä CityLogistiikka-hankkeessa mukana, siinä kuusaika-hankkeessa, josta tätä vähän aloitettiin, ja Aapo ja Juhanin kanssa tehtiin ja näin. Ja silloin niin Tiekekin oli niin kyllä, joo, mukana. Joskus aloitettiin siten, että oltiin kävelypalaverissa tuon Samin kanssa ruvettiin keskustelemaan, että minkämoista asiaa voitaisiin tehdä tämän CityLogistiikan hyväksi ja saavutettavuuden edistämiseksi. Mm. Ja sitten Sallan Sami on tosiaan ollut tässä meillä Forum-ryhmältä ehkä kovin primusmoottori tätä koko teemaa kehittämässä, niin tosiaan sitten Sami tässä nyt tekijätiimin esittelyssä viimeisenä, ja Sami, oikeastaan voit samalla aloittaa myöskin esittelypuheenvuorolla, ensimmäisellä puheenvuorolla, eli tästä hankkeen taustasta. Joo, hyvää iltapäivää. Mä olen ehkä Forum Viriumilla vähän pisimpään näitä uusia virityksiä siellä ollut puuhaamassa, ja logistiikka on ollut semmoinen, mitä on tehty pitkään ja hartaasti ja aika vähän, mutta nyt on viime aikoina saatu kivasti sitten viimein vähän päätä auki ja uusia hankkeita käyntiin. Ja mä hiukan niin kun palataan aina taaksepäin, että on hyvä ymmärtää historia, että ymmärretään tulevaisuutta, niin mä tässä näytän pari slaidia tuosta noin. Nyt pitäisi varmaan näkyä. Joo, tämä aihe sinällään on ollut esillä, ei me ihan tarkkaan muisteta, mutta ehkä varmaan kohta lähemmäs 10 vuotta. Meillä oli 2012-2013 nurkilla, kun käynnisteltiin vähän laajempaa keskustelua kaupungin ja logistiikka-alan kanssa, koska se on perinteisesti ollut aina vähän, sitä on ollut vähän ja se on keskittynyt vähän turhan paljon esimerkiksi pysäköintiin ja pysäköintisakkoina aina välillä kuljetussektori meille nauraa kaupungille. Se tapa kommunikoida on noin pysäköintisakot. Niin lähdettiin silloin jo miettimään, että mitä on sitten semmoisia tapoja, miten me voidaan tukea ja auttaa logistiikkaa. Ja siinä on tietysti se puoli, että pitää tukea liiketoimintaa, mutta kyllä siinä on niin kuin kaupungilla ihan oma lehmä ojassa myöskin. Eli kyllä me halutaan sitä, että se logistiikka toimii, ja silloin kun se toimii hyvin, niin kaupunkilaiset saa parempaa palvelutasoa. Plus, että se ei ehkä aiheuta niin paljon semmoista häiriöä, mitä helposti siitä logistiikkaan, jakeluun nimenomaan liittyy, kun tuossa kaupungilla kulkee. Siellä on monia asioita, mitä voidaan tehdä ja pitääkin voida tehdä. Ja yksi on se, että kuljetuskalusto voi olla, se ei aina tarvitse olla näitä pakettiautoja, mitä ruudussa näkyy, vaan joskus se voi olla jotain pienempää kalustoa, isompi tavara isommalla ja pieni tavara pienemmällä kalustolla. Se on niin kuin yksi semmoinen hyvä maali. Siellä on, siihen liittyy paljon, ennen kuin siihen päästään, niin siihen ketjuun asioita, jossa kaupungillakin voi olla rooli. On tehty erilaisia kokeiluita tämmöisistä hubeista, tämmöisistä väliterminaaleista, että kun jostain se fillarinkin pitää se paketti saada kyytiin, niin se sitten fillarilla Keravalta asti hae. Ja erinäköisiä asioita, ja kaupunki hakee niihin aina vähän rooliaan, että mikä on se tapa, miten me voidaan sitten tukea. Ja näitä tapoja me kerättiin silloin jo, ja siitä tuli tämmöinen Helsingin CityLogistiikan toimenpideohjelma. Oikeastaan 2013 tehtiin 14 puolella, ja sitten se kaupungin byrokratiassa aina kestää aikansa ennen kuin se hyväksyttiin sitten 2015. Ja siellä oli sitten muitakin asioita, mutta siellä oli sitten ensimmäisiä näitä kohtia, jossa haetaan nimenomaan sitä tapoja tukea ja edesauttaa niitä edellytyksiä tämmöiselle liiketoiminnalle. Mutta samaan aikaan siellä oli myöskin nousi esille tämmöisiä haasteita, joita niin kuin osaltaan syöttää sitten myöskin nyt tähän hankkeeseen. Ja siihen ehkä
tuossa oikeilla sarakkeilla tuossa taulukossa, toinen alhaalta on tämmöinen kuin työvoiman puute kuljetusyrityksissä. Ja se silloin jo havaittiin, että kuljetusyritystä on välillä vähän vaikea ja haasteellista löytää erityisesti niin kuin kantakaupungin jakelua työvoimaa. Että se nähdään vähän vaikeana ja haasteellisena alueena. Siellä on ehkä muuten se alueena haasteellinen, siellä on ei aina löydä, voi olla ehkä sokkeloinen ja tämmöisiä puutteita, mutta sitten siellä tulee haasteita ihan siitä, että siellä joutuu sanoisiko kohtaamaan enemmän niitä sidosryhmiä siellä välillä jalkakäytävällä ja siinä tulee välillä jopa nokkapokkaa ja se ei ole niin kuin miellyttävä työympäristö myöskin, sekin on oma haasteensa ja tämmöisiin täytyy miettiä, että miten me voidaan kaupunkina sitten lähteä tämmöisiä tukemaan. Siellä myöskin samassa toimenpideohjelman taustatöissä huomattiin myöskin tämä riittämätön opastus ja ylipäänsä se, että on vaikeus löytää ensin pysäköintipaikka ja sen jälkeen pysäköintipaikalta sinne varsinaiselle ovelle. Välillä se on ihan vaikea löytää, mutta välillä siinä on ihan vaan niin kuin ehkä jopa fyysisiä tai muita teknisiä haasteita päästä siitä pysäköintipaikalta sinne oikeaan toimitusosoitteeseen. Ja nyt sitten yksi näkökulma tähän on, kun ruvetaan puhumaan tämmöisiä, tuossa on myöskin vaikka tiedonkulkutoimitusketjussa nostettuna yhdeksi kohdaksi, mutta siis tarkoittaa, että meillä on niin kuin fyysisiä toimenpiteitä, voidaan tehdä infrastruktuuriin erinäköisiä asioita. Siellä on nyt tehty esimerkiksi jakelulle dedikoituja kuljetus, tai se on pysäköintipaikkoja esimerkiksi paljon enemmän, mitä aikaisemmin on ollut, ja tämäkin tilanne elää ja kehittyy koko ajan. Mutta sitten niin kun yksi asia, mitä kaupunki on nyt vahvasti lähtenyt viemään eteenpäin, ja missä mekin Forum Viriuminen ollaan sitä paljon auttamassa, on tämä datapuoli. Et miten parannetaan tietopohjaa, mitä sillä tiedolla saadaan aikaa. Helsinki on ollut pitkään yksi maailman parhaita avoimen datan jakajia kaupungeista, kun puhutaan. Mutta se on myöskin aika paljon semmoista staattisen tiedon ikään kuin arkistojen avaamista. Ja nyt sitten kun puhutaan semmoisesta reaaliaikaisemmasta tiedosta, ja mikä on kun tässä ja nyt tilanteessa auttaa esimerkiksi nyt sitä jakelua suorittavaa henkilöä, niin siinä meillä on vielä paljon tekemistä. Jostain sitäkin pitää avata ja aloittaa. Ja tähän on nyt sitten tehty toimenpiteitä. Meillä on itse asiassa Citylogistiikan toimenpideohjelmasta on uusi päivitetty versiokin, jossa viime vuonna sekin on hyväksytty ja siellä on taas lisää. Mutta nyt sitten tämä itse asia, mikä on tämän projektin aiheena, on se, että me ruvettiin, jaa, mulla oli tässä vielä tämmöinenkin kalvo unohin, että tämä tilannehan ei nyt niin kuin mitenkään helpotu. Kaikki tämän tietää, että pakettijakelu on arvioitu kasvavan. Tietysti korona-aikana se vielä kasvoi vähän entisestään, ymmärtääkseni. Mutta sanotaan, tilausta tälle selkeimmälle jakelupuitteille on olemassa edelleenkin. Mutta sitten me lähdettiin miettimään, että mitä me voidaan tehdä sillä datalla. Ja semmoinen perustiedon tason parantaminen on yksi asia, se on niin kuin kaupungin normaali työ, tästä pitää tehdä ja tehdäänkin. Ja siinä on totta kai paljon tekemistä vielä. Mutta sitten ruvettiin miettimään, mitä sieltä puuttuu. Ja yksi semmoinen, mikä tuli nimenomaan niissä keskusteluissa jakelusektorin tai logistiikkasektorin kanssa jo esille silloin aikanaan, oli se, että on siellä paljon semmoistakin tietoa, jota ei oikeastaan saatavilla. Se on, tiedetään, että se on olemassa, mutta ei sitä mistään löydy. Ja se on esimerkiksi tietoa, joka on ihan kokemusperäisesti niiden kuskien päässä. Et kun sulla on vaikka joku osoite, ja annettu joku osoite, mihin pitää viedä paketti, niin et sä sitä tiedä, että onko se nyt se ovi vai itse asiassa onkin joku toinen ovi, josta tämmöiset kuljetukset viedään. Se osoitteen mukainen ovi on oikeastaan vaan niille asiakkaille. Ja ensimmäisellä kerralla sä et tiedä, toisella kerralla sä jo tiedät, että osaat mennä suoraan sinne toiselle ovelle. Nyt kysymys, kun on vaikea löytää kuljettajia ja siellä on koko ajan vähän elää se maailma, että tulee uusia kuljettajia, tulee uusia kuljetusyrityksiä, tulee uusia ehkä lähetysten vastaanottoja, tulee uusia kiinteistöjä, niin tähän ei koskaan päässä semmoiseen hyvään tilanteeseen tässä. Nyt sitten kysymys, että voitaisiko me tehdä tälle jotain? Voidaanko me kerätä tämmöistä tietoa, mitä ei ole oikeastaan missään dokumentoitu ja se on vaan jossain? Ja tätä lähdettiin pohtimaan. Silloin se oli pari kertaa tuossa pöydällä aikaisemmin, kun
on tehty esimerkiksi näiden dedikoitujen jakelupaikkojen monitorointiin liittyviä ensimmäisiä pieniä pilotteja. Mutta sitten tuossa pari vuotta sitten otettiin se uudestaan esille, että nyt voisi olla aika alkaa jo oikeasti tutkimaan, että voitaisiko tämmöiselle tehdä jotain. Ja sitten sitä käytiin penkomaan, aloitettiin sitä keskustelua erinäköisten toimijoiden kanssa, ja se palaute oli itse asiassa todella hyvää, että toihan olisi hyvä idea. Ja ennen kaikkea meitä pelotti siinä vaiheessa, että onko tämä nyt sitten semmoinen asia, että tämmöistä tietoa ei haluta jakaa, että se on niin kuin enemmänkin nähdään kilpailuvalttina, että meidän kuskit tietää paremmin kuin naapurivirman kuskit, että mikä se minkäkin paikan oikea ovi esimerkiksi on. Ja kyllä se palaute oli aika yksimielisesti ainakin siinä vaiheessa niin, että ei tämmöinen mikään kilpailuvalttikysymys. Että kyllä tämä, niin kuin, jos tämmöistä saadaan jakoon, niin kaikki tästä hyötyy sekä kuljetusyritykset yhteisesti että sitten se tilaajapuoli. Ja tästä rohkaistuneen lähdettiin sitten miettimään. Siinä tehtiin vähän tämmöisiä mokappeja, että mitä tämä voisi käytännössä tarkoittaa. Lähdettiin haarukoimaan sitä ja esimerkkinä nyt oli tämä, että sulle on annettu osoite, mutta sä et tiedä oikeasti, että missä se kyseinen ovi tässä on. Sulla voi olla vaikka rappu siinä ja se voi olla iso kiinteistö kantakaupunkialueella. Se on myöskin lähiössä, on vähän vastaava, mutta eri tavalla sama ongelma. Eli sulla voi olla osoite, jossa on iso kerrostaloalue, siellä on vaikka 10 kerrostaloa ja jokaisessa 3 rappua, etkä sä yhtään tiedä, että missä talossa nyt sitten se kyseinen rappu on, ja siinähän lähdet juoksemaan, että voisiko näitä tämmöisiä tietoja kartoittaa enemmän. Ja tämä oli se kulma, mistä lähdettiin purkamaan tätä. Ensin tämmöinen, niin kuin hakemalla malleja, että näin tämä voi toimia, ja sitten ruvettiin tekemään ihan niin kuin oikeita toimenpiteitä. Ja tuossa 2019 aloiteltiin, ja 2020 puolellekin vielä tehtiin tätä jumppaa viime vuoden kevääseen asti. Niin kuin tuo Raimo mainitsi tämmöisen citylogistiikkaprojektin, niin siellä kerättiin dataa, että mitä tämä voisi olla. Siellä oli meidän kaverit, jotka tuossa esittäytyi, oli ihan jalkautu tuonne maastoon. Me käytettiin myöskin viime kesänä ihan koululaisia tämmöinen kaupungin kesätyösetelillä. Siitä on toi Hesarin juttukin. Ja tullaan käyttämään tänä vuonna uudestaan näistä, jotta Raimo kertoo lisää myöhemmin. Ja sitten tehtiin ensimmäisiä työkaluja. Että mitä se tarkoittaa, että minä olen nyt vaikka tässä ja pitäisi löytää se oikea ovi, joka nyt tähän annettuun osoitteeseen tai tähän annettuun yrityksen nimeen esimerkiksi liittyy, että minnehän tämä pitää viedä ja mitä siellä pitää huomioida, onko siellä jotain rappua tässä matkalla vai voinko mä mennä sillä rullakolla vai kun sulla on isompaa tavaraa, niin et sä lähde kyllä mielellään juoksemaan siellä edestakaisin myöskään yhtään ylimääräistä askelta. Ja tästä on niin kun päästy siihen tilanteeseen, että me sitten näistä rohkaistuneena haettiin ihan oikeita projekteja ja rahoitusta sille, ja saatiin se tuossa loppuvuodesta. Ja sitten tehtiin niin, että me oltiin ajateltu, että ei pidetään pyörä pyörimässä ja aloitetaan se saman tien, mutta se nyt meni vähän päällekkäin tuon citylogistiikka-hankkeen kanssa, että käytännössä me ei aloitettu tuossa marraskuussa vielä kovinkaan paljon vasta tämän vuoden puolella tätä hanketta. Tuossa niin kuin mainittiin jo, meillä on 2 pääasiallista toteuttajaa, Forum Virum Helsinki ja Tieke ry ja kaupungin innovaatiorahasto. Tämä kestää siis ensi vuoden toukokuun loppuun. Ja oletettavasti, kun olette löytäneet tänne, olette varmaan jo noin meidän nettisaitetkin ottanut talteen, mikä on oikein hyvä. Tuodaan sinne lisää tietoa sitä mukaan, kun tässä sitä kerääntyy. Projektin nimi on siis logistiikan saavutettavuusdata. Käytetään puhekielessä helposti lyhennettä Losada, se taipuu kivasti ja se ei ole liian lyhyt versio, ettei aiheuta kellekään mitään negatiivisia mieleyhtymiä. Ja lyhyesti se, että mitä tässä yritetään tehdä, tämä on meidän lupaus sieltä hakemuksesta, niin logistiikkasektorin toimintaedellytyksiä nimenomaan luodaan paremmat puitteet firmoille tehdä sitä jakelua, kuten sanoin, se yrittää sitten kaikkia. Myöskin sitä asiakkaiden samaa palvelutasoa. Ja sitten siitä tuli noin kun häiriöt esimerkiksi jalankulkuun tai pyöräilyyn liittyvät häiriöt, kun aina jakelu vie vähän aikaa tilaa, niin totta kai se haittaa muuta toimintaa. Mutta sitten sitä kautta myöskin se ympäristöpuoli. Ja se, mikä oikeastaan tästä puuttuu, me ei osattu siinä vaiheessa niin tarkkaan sanoa, että meillä on niin kuin 2 puolta tässä. Toinen on tämä logistiikkaketjun sujuvuus. Yritetään sitä edesauttaa.
ja sitä kautta nämä välilliset hyödyt esimerkiksi asiakkaille. Mutta sitten toinen puoli on se, että kun tässä puhutaan avoimen datan keräämisestä, että kaikki tämä data, mitä kerätään, on lähtökohtaisesti tulee kaikki avoimeen käyttöön. Ja sitten Helsingin kaupungin strategian mukaisesti avointa dataa jaetaan ja tuotetaan senkin takia, että sitten joku muu voisi ottaa siitä kopin ja rakentaa sen päälle jotain uutta lisäarvoa ja uutta palvelua. Ja tämä on yksi, mitä pitää muistaa myöskin, että ei pelkästään tätä, niin kuin kohderyhmänä ei ole vaan se kuljetusketju itsessään, vaan myöskin mitä muuta tällä datalla sitten voisi tehdä. Tässä on ehkä lyhyesti se tausta, missä ollaan tultu, mitä ollaan tekemässä tästä. Joo, kiitoksia Sami. Onko siellä meillä chatti laulanut ja pullolla on kysymyksiä? No, joo, kiitos. Täällä on Tuukka Hastrup kysyy, ehkä vähän yleisesti koko kuljakunnalle. Tämä voi olla vähän myös semmoinen, että jää kaikille mieleen. Pitäisi olla kyllä päällä kuulluksi. Joo, eli tunnistaako nyt läsnä olevat sidosryhmät nämä haasteet edelleen? Vai onko tullut muutoksia? Eli puhutaan ehkä just niistä haasteista, jotka on siinä toimenpideohjelmassa olleet, joka on kuitenkin nyt jo laskutavasta riippuen 6 tai 7 vuotta vanha. Niin. Joo, siis siellä oli pitkä lista toimenpiteitä ja muista paljon siinä alkuperässä. Osa niistä on toteutunut, osa ei. Osa on ikään kuin työn alla vähän jatkuvia asioita, niin kuin vaikka nyt tämä, että pidetään yllä parempaa keskusteluyhteyttä logistiikkasektorin kanssa ja rakennetaan sitä. Siellä on niin kuin sen puitteissahan on tehty esimerkiksi vaikka näitä yöjakelun tai aikaisen aamun jakelun kokeiluja, että onko siitä hyötyä ja olihan siitä ihan omat hyödynsä ja niistä asioita on mennyt myöskin eteenpäin sikäli, että niistä on tullut ihan sitten pysyviä toimenpiteitä kaupungin suunnalta. Mutta ei kaikkea, se on ei mikään niin kuin uusi asia, että välttämättä joku kaupungin ohjelma, niin siitä ei kaikkea sitten ehkä ehditä ja toteuttaa niitä toimenpiteitä, mitä on ajateltu. Ja sitten ne siirtyy ehkä seuraavaan ohjelmaan. Ja kyllä tässä on käynyt ihan samalla lailla, että tässä uudessa päivityksessä on niitä vanhoja asioita myöskin. Kyllä. Ehkä tässä kohtaa näköjään on muuta, ellei oliko siellä jollain käsi pystyssä. Nopeasti katsottuna en näe, että olisi myöskään käsiä pystyssä, joten mennään itse asiassa vähän eteenpäin. Sami jatkaa vielä hetken, mutta, mennään, tässä on niin kuin, mitä on tehty aluksi, eli tässä niin kuin alkuvuosi on tehty näitä määrittelyjä tähän hankkeeseen liittyen, niin ollut useampiakin työpajoja toiminnallisuudisista reunaehdoista, tietosisällöistä, niin vähän Sami ja Heikki yhdessä. Ehkä ensin Sami voit jatkaa vielä näiden työpajojen tuloksia ja sitten Heikki omalta osaltaan, että ollaanko se kumpi veti kuin minkäkin työpajan. Joo, eli kun sanoin, niin tässä vuodenvaihteen jälkeen päästiin käytännössä kunnolla aloittamaan tämä projekti ja lähdettiin purkamaan sitä tekemistä oikeastaan kolmen niin kuin työryhmän kautta, että mietitään, että miten tämä asia pitää toimia. Nyt tässä minulla oli siitä, joku laitetaan takaisin slaidia päälle. Ja miten tämä pitää toimia, ja sitten oli vähän niin kuin puhuttiin reunaehdoista, mutta erinäköisiä puitteita tälle tekemiselle, ja sitten puhutaan se data, tietosisältö, minkälaisia formaatteja, minkä standardeja tähän liittyy ja niin edelleen. Ja niistä ihan lyhyesti pari asiaa. Me ruvettiin sitä toiminnallisuutta nimenomaan purkamaan nyt ehkä sen kautta, toi äskeinen kysymys, että miten tämä pitää toimia, tämän kokonaisuuden. Ja siihen liittyy siis se data, ja sitten, että jotta dataa voi A tuottaa ja B hyödyntää, niin siinä pitää olla jotain työkaluja. Ja pitää edelleenkin muistaa, että tämä ei ole tarkoitus olla mikään pääsääntöisesti mikään niin kuin softaprojekti, jossa tehdään työkaluja. Niitä tehdään semmoinen, kun tarvitsisi. Kyllä se ennen kaikkea se alkuperäinen idea tässä on kerätä sitä dataa ja tuoda sitä saataville. Ja sitten katsotaan, että mitä työkaluja tarvii olla, jotta sitä voi käyttää. Ainakin nyt niin kuin sanoisiko semmoiset peruskäyttö, ja sitten toivotaan, että nimenomaan vaikka kolmannet osapuolet rakentaa siihen päälle sitten paremmin. Me ruvettiin käymään läpi osaltaan roolien kautta sitä toiminnallisuutta,
Ja siinä on tuossa näkyy vasemmalla puolella ehkä niitä keskeisimpiä rooleja. Ehkä keskeisin on tuo kuljettaja, mutta sitten kuljettajan takana on se yritys. Ja ennen kaikkea siellä on sitten ajojärjestelijä kuljetussuunnittelu, jotka viikkotasolla ja päivätasolla suunnittelee ne kierrokset mitä sille, ja antaa sitten itse asiassa kuskille ne ohjeet, mitä pitää toimia. Ja siinä kohtaa tietysti pitää sitä parempaa tietoa olla sitten myöskin mukana, jotta se kuski osaa toimia oikein. Mutta sitten tietysti on aina, että se kuski voi vaan tulla paikalle ja sen jälkeen ruveta etsimään sitä tietoa, mutta vielä paremmin, jos se pystytään integroimaan siihen suunnitteluun. Sitten on tilaajapuoli, josta tänään ehkä vähän lisää vielä tuossa keskustelun yhteydessä. Heillä on omat tarpeensa ja omat haasteensa siinä. Eli kyllä se aina kun se kuljetus ei tule sujuvasti perille, joudutaan tekemään jotain ylimääräistä, esimerkiksi neuvomaan sitä kuskia, että mistä pääset, mitä teet, niin sehän on aina jostain muusta pois. Ja riippuen nyt varsinkin yrityspuolella, niin voi olla aika kiireisiä päiviä sillä hetkellä juuri, kun kaveri tulee sinne paikalle, niin tämä on niin kuin yksi haaste, mitä pyritään tällä sitten taklaamaan. Ja kyllä se niin kuin palvelutason paraneminen silläkin puolella näkyy toiveena aika vahvasti. Kuluttajasektori on tietysti toinen. Kaikki me ollaan tilattu, oletettavasti kaikki tilannut erinäköistä tavaraa tuolta netin kautta kotiin kuljetettavaksi. Ja siinä on, niin kuin jokainen on huomannut, kyllä siinä omat haasteensa on. Se on tietysti aika kirjavaa tällä hetkellä ne käytännöt, mitä siellä on kirjavaa, se palvelutaso ja niin poispäin. Mutta se niin kuin oikean oven löytäminen tai tämmöiset lisätiedot, niin se on ehkä eri asia kuin nyt, kun jakelu johonkin vaikka kivijalkayrityksiin. Sitten on se tavaran lähettäjäpuoli. Sinänsä kuuluu olennaisesti tähän niin kuin toimitusketjuun, mutta nyt sitten tietysti on vähän toinen kysymys, tai asia erikseen, että kuinka paljon me voidaan heitä osallistaa nyt sitten tämän projektin skoopissa olevaan asiaan. Eli saadaanko me jonkun verkkokauppa Saksasta nyt mitenkään huomioimaan, tai tämä ei välttämättä, mutta me kun lähdetään miettimään myöskin sitä, että meillä on eri tasoisia ja erityyppisiä lähettäjiä, että erityisesti sille B2B-puolella, niin miten me heidän voidaan tähän niin kuin ottaa mukaan tähän kuvioon. Sitten on tietysti se, että aina ne johonkin viedään, niin se kiinteistö, jossa on erilaisia rooleja, tietysti siellä sisälläkin, jolla on erityyppisiä tietoja, se omistajatasot aina sinne. Puhutaan nyt vaikka talkkarista, joka tekee siellä pihamaalla jotain, joka vaikuttaa siihen, että voiko sinne esimerkiksi sisäpihalla autolla mennä ollenkaan. Mutta eri tasoisia tietoja ja kysymys on, miten me saadaan ne myöskin irti muuta kuin taas kokeilemalla ja erehtymällä välillä. Sitten meillä on tuo, mitä mä äsken mainitsin, että me halutaan myöskin kolmannet osapuolet, muukin sen kuljetusketjun ulkopuolella hyödyntää tätä ja rakentaa siihen. Oikeastaan tuo oli vanha termi, tuo API-hyödyntäjä tässä, mutta että ylipäänsä, että otetaan rajapinnan kautta tätä tietoa ja tekee siitä lisäarvopalvelua, niin tämä on se tavoite. Ja sitten me ei niin kuin voida tehdä tätä täysin laput silmillä, että tämä on itsenäinen järjestelmä, joka ei sinänsä keskustele muun maailman kanssa ollenkaan, vaan siinä on niin kuin tietysti kaupunki, erityisesti paikkatietonäkökulma, se niiden kanssa pitää huolehtia, että sanotaan, että ollaan synkassa ja se ei ole pelkästään kaupunki, siinä on myöskin esimerkiksi maanmittauslaitos, jonka kanssa ollaan aika paljon jo pidetty tässä yhteyttä. Heillä menee vähän samantyyppisiä projekteja, niin pystyy tästä niin kuin pystytään tukemaan toisiamme. Sitten on muut tyyppiset sidosryhmät, esimerkiksi pelastustoimi, joka niin kuin huolehtii siitä, että pitää päässä tiettyyn paikkaan ja myöskin haluaa tietää, että mitä kautta mennään minnekin. Ja katsotaan, onko tästä siihen apuja. Mutta sitten on niin kuin toi toiminnallinen puoli, että kun sanoin, meillä on tiedon käyttäjiä, siis puhtaasti sen datan käyttäjiä rajapinnan kautta tai muuten, meillä on tiedon tuottaja ja sitten meillä on esimerkiksi se kuski, joka siellä paikan päällä käyttää tätä tietoa, mutta käyttää jotain työkalua, joka me ollaan tehty. Nämä on niin kuin toisenlainen näkökulma ja näitä kaikkia meidän pitää jollain lailla pystyä palvelemaan. En käy hirveästi läpi sitä niin kuin kuljettajan prosessia. Tämä on esimerkki, että ylätasollahan se tarkoittaa aika simppeli, miten annetaan ohjeet. Tässä on paketti, joka pitää viedä johonkin paikkaan. Pitää suunnitella, miten sinne mennään, pitää pysäköidä ja niin edelleen toimittaakin se paketti. Yleensä niitä on vielä enemmän kuin yksi.
ja sitten se alkaa uudelleen ja niin poispäin. Ja tätä voidaan sitten purkaa tietysti auki, ja sitä me ollaan tehty erinäköisten kysymysten kautta, ja tämähän niin kuin, tätä voi jatkaa loputtomiin. Mutta me on tätä nähty erityisesti kuljettajan prosessin kautta, joka on ehkä se keskeisin. Siihen kiteytyy aika paljon sitä niin kuin tämän kokonaisuuden toiminnallisuutta sekä siihen dataan liittyviä asioita, niin ehkä sitä purettu nyt enemmän auki. Kuinka tämä pitää toimia, mitä pitää huomioida, miten tämä ei saa tehdä ja niin poispäin. Tästä on lähdetty liikkeelle. Sitten se toinen puoli mainittu oli se reunaehdot. Eli lähinnä, minkä näköiset traamit tämmöiselle ajatukselle nyt on, mitä me ollaan tässä nyt tekemässä. Eli onko niin kuin mahdollista epäpuitteet, onko niin kuin jotain rajoitteita, mitä tämmöisen ei saa tehdä. Siinä on mainittu tuo paikkatieto, siinä on ensinnäkin tämä linkkaus virallisiin osoitetietoihin. On niin kuin, se on yksi semmoinen herkkä aihe, ettei me nyt sotketa sitä puolta, mutta sitten pitää muistaa, että me ei kerätä osoitetietoja, me kerätään johonkin paikkaan sijaintiin liittyviä tietoja, me kerätään johon annettuun osoitteeseen liittyvä lisätieto, että jos tämä on sulle annettu jakeluun varten osoite, niin itse asiassa huomaa, että se on tuo toinen ovi kulman takana, johon sun silloin sitä pitää mennä koputtaa tai soittamaan ovikelloa, tämän tyyppisiä, eli se on enemmänkin linkkaus niihin tietoihin. Mutta se on yksi keskeinen asia, mitä meidän pitää huomata. Sitten on tämä saavutettavuuspuoli, joka niin kuin näkyy tässä hankkeen nimessäkin. Ja siinä on, meillä on paljon analogiaa tuon esteettömyyden ja esteettömyysasioiden kanssa. Eli me on käytetty yksinkertainen kärjistys on se, että se on ihan sama, onko se pyörätuoli vai rullakko, joka pitää siirtyä sinne ovelle. Et molemmissa on pyörät ja yhtä hankala mennä rappusia pitkin ymmärtääkseni. Ja meillä on kaupungilla on tehty todella paljon tähän jo työtä. On tämmöinen palvelukartta, johon näitä on kerätty, ja siellä on, ei pelkästään, että siellä on niin kuin meillekin niin kuin hyödyllisiä tietoja jo kerätty, mutta se on myöskin sitä määrän muotoistettu sitä tietoa, ja viety niin kuin, haettu niin kuin niitä formaatteja siihen, ja me pystytään aika paljon tekemään yhteistyötä siihen suuntaan. Sitten on semmoisia niin kuin asioita yleisestä turvallisuudesta, onko niin kuin kysymyksiä, että onko jotain rakennuksia, joita ei olisi hyvä nähdä ollenkaan, että sinne ei nyt kerrota, että mitä kautta sinne viedään, että se jääköön sitten tilaaja toimittajan väliseksi asiaksi. Siellä voi olla erinäköisiä turvallisuusnäkökulmia, ihan vaan vaikka datakeskukset, että ei nyt välttämättä haluta sellekään, että on ihan, puhutaan lähetystöistä ja muista, niin on eri asia. Sitten yksi tietenkin, aina kun puhutaan datasta, niin tietoturvallisuus, jossa on siellä on yksityisyyden suoja, tietosuoja, siellä on kyberturvallisuus ja häkkäröintiasioita. Näitä on ruvettu käymään läpi, kuuluu tässä vaiheessa asiaa. Ja sitten tietysti tämä ylipäänsä niin kuin kaikki avoimen datan taustat ja tavoitteet, mitä kaupungilla on, niin meidän pitää tietenkin tätä sovittaa niihin raameihin myöskin. Ja Raimo kertoo kohta lisää, miten mennään eteenpäin. Se, mitä on tähän asti tehty, on niin kuin käyty nyt tämä alkuvuosi läpi erinäköisiä sidosryhmäkeskusteluja, saatu avattua näitä haasteita yksi ihan niin kuin detaljitasolle, että miten jonkin asian pitäisi toimia, miten se datan pitäisi olla. Ja nyt sitten tästä eteenpäin, siis sehän ei lopu siihen, että me ollaan nyt saatu ensimmäinen vaihe keskusteluja läpi, ja nyt alkaa sitten oikeastaan ne muut varsinaiset tekemiset, eli me ruvetaan pilotoimaan nyt jo olemassa olevia asioita, ja siihen tarvitaan kuljetusyrityksiä ja kuljettaja tietenkin. Mukaan lukien sitten tämä kysymys, että onko tämä semmoinen asia, että tämä integroidaan jossain vaiheessa kuljetusyritysten omiin järjestelmiin, joka on taas, mitä se tarkoittaa, miten meidän pitää huomioida siinä. Tilaajasektoria on haastateltu nyt hiljalleen enemmän, alkaen toimiston lähiravintoloista, mutta siitä laajennetaan eteenpäin. Dataa ruvetaan keräämään, niin kuin mainitsin, meille tulee koululaisiakin ja kerätään muutenkin sitä. Ja sitten kiinteistösektorin kanssa keskustelut eteenpäin. Ja sitten tämä kolmansien osapuolien hyödyntämismahdollisuudet, kuten oli puhetta. Ja siinäpä oikeastaan, missä tässä vaiheessa ollaan. Sitten tuosta tietosisältön näkökulmista, niin Heikki varmaan jatkaa tästä. Joo, kiitos. Niin minäpä tästä pyrin jakamaan kanssa
kalvot tai toi, tämän esityksen. Noin, toivottavasti näkyy. Eli tässä oli niin kuin kolme erilaista työpajakokonaisuutta. Ja mä vedin sitten tämmöistä tietosisältötyöpajaa, ja oikeastaan tämä käytti hyväksi hyvin paljon sitä, mitä näissä kahdessa aikaisemmassa työpajakokonaisuudessa, mistä Sami tuossa esitteli, niin tätä pohjana. Eli meillä oli kaksi työpajaa, toinen 18. päivä helmikuuta ja toinen 25. päivä maaliskuuta. Ja siellä lähtökohtana oli tämä toimintaprosessien eri vaiheet ja se, että minkälaista tietosisältöä niissä tarvitaan. Ja ennen kaikkea sitten keskityttiin tähän osoitetietoon sen perusteella, mitä saatiin näistä selville, minkälaisia toimintaprosesseja sitten on olemassa. Ja toisaalta sitten oltiin aikaisemmin selvitetty sitä, niin kuin Sami kertoi, että kuka tuottaa tätä tarvittavaa tietoa, eli mistä tämä tieto on peräisin. Mutta sitten tehtiin sellainen päätös, että tässä kun katsotaan näitä tietosisältöjä, niin toki kerätään osallistujilta ja muilta asianomaisilta tietoa siitä, että mitä tietoa tarvitaan, mutta pyritään sillä, että sitten nämä struktuurit ja muut suositukset, mitä tässä tehdään, niin perustuisivat sitten tämmöisiin kansainvälisiin standardeihin, kuten Universal Business Language, eli UPL, joka on XML-pohjainen esitystapastandardi, ja toisaalta sitten EDIFAC-kielioppi. Tosin perustamme varmasti tuonne XML-puolelle tämän, koska se nykyään on enemmän käytössä. Toisaalta sitten, jos koodistoja tarvitaan, niin niissä pyritään käyttämään myös sitten tämmöisiä kansainvälisiä suosituksia, ison koodistoja, sitten ECE-koodistoja, ja sitten EDIFAC on hyvin paljon tehnyt erilaisia koodistoja, joita myös tuo UPL käyttää sitten hyväksi. Eli silloin, kun tarvitaan sitten jotain tämmöistä yleistä koodausta, niin yleistä koodia, koodilistoja ja muita, niin ne pyritään katsomaan tuolta kansainväliseltä puolelta. Eli tämä on ihan sekin, että sitten kun jotain sovellusta aletaan rakentaa, niin se ei ole pelkästään sillä, että sitä käytettäisiin Suomessa tai sitä käytettäisiin pelkästään tässä meidän Losada-hankkeen tuloksia hyväksi käytettäessä, vaan siinä olisi laajennettavuus sitten myös muualle ja käytettävyys muuallakin. No sitten niin kuin tuossa Sami kertoi, niin tietosisältöjen käyttäjiä ja tuottajia on hyvin paljon erilaisia, ja silloin kun ajatellaan näitä eri rooleissa olevia henkilöitä tai organisaatioita, niin se tietotarve on erilainen, tai vaikka sitä samaa tietoa käytetään, niin sitä käytetään eri tavoin. Jos ajatellaan ajojärjestelijää, kuljetussuunnittelijaa, niin he voivat tarvita tätä tietoa sillä, että suunnitellaan tätä reittiä, kun taas sitten kuljettaja tarvitsee sitä samaa tietoa sillä, että hän todella löytää sinne perille sen oikean oven sitten. Jos ajatellaan tilaajaa, siellä voi olla yritys tai kuluttaja, niin silloin esimerkiksi se, että miten kuljettaja löytää tämmöisen vastaanottajan sieltä, jos se on tämä tilaaja, niin yleensä jos on liike, niin sen liikkeen niin kuin nimi näkyy jo kadulle pitkällekin, saattaa näkyä, kun taas sitten, jos on tämmöinen yksityinen henkilö, niin se pitää tietää sitten, että mistä ovesta mennään sinne rappukäytävään ja näin edelleen, missä kerroksessa on. Ja eli se tietotarve on hyvin paljon erilainen. Ja tässä työpajoissa käytiin sitten lävitse näitä tietoja. Tämä on nyt aika pienellä näkyy, mutta
Tämä on nyt UPL XML kieliopin mukaista niin kuin, tietojen nimeämistä, ja tässä ollaan käytetty versiota 2.3, mikä on kaikkein uusin. Ja se, että tässä nyt tämä UPL on otettu pohjaksi tässä niin kuin tietojen nimeämisessä elementtien elementtinimissä on se, että täällä UPL:n puolella on niin kuin osoitetietoon ja siihen liittyvään muuhun tietoon niin hyvin paljon erilaisia elementtejä, sanotaan ihan tuonne niin kuin huoneen tunnukseen, jos joudutaan toimittamaan ihan perille asti, sanotaan esimerkiksi johonkin toimistohotelliin vietäisiin sitten, niin silloin on hyvä tietää, että mikä se kyseinen oven numero on, että ei tarvitse siellä kovin paljon seikkailla siellä toimistohotellissa. Ja myös sitten täällä on määritelty myös se, että jos aletaan koordinaatiston avulla sitten löytää tätä paikkaa, niin sitten UPL:ssä on nämä erilaiset mahdollisuudet ja elementit sitten, millä voidaan ilmoittaa ihan tarkalleen tämä koordinaatiston mukainen sijainti. No sitten tässä nyt, niin kuin sanoin, niin hyvin paljon on keskitytty tähän osoitetietoon. Ja se on niin kuin lähinnä tässä meidän tietosisältöanalyysissä ja tässä kun rakennetaan tätä puolta. Mutta näissä työpajoissa tuli hyvin paljon muutakin asiaa esille, mikä on tämän kuljettajan kannalta hyvin tärkeää. Esimerkiksi se, että milloin esimerkiksi nämä, jos mennään jollekin sisäpihalle, niin milloin tämä portti on auki niin, että sinne pääsee kulkemaan. Tai se, että jossain liikkeessä milloin se on auki, milloin sinne voidaan viedä. Eli voi olla joku tietty kellon aika tai aikaväli, jolloin sinne voidaan viedä sitten sitä tavaraa. Ja nämä on tietysti ihan oleellisia niitä muita tietoja sitten, mitä tämän osoitetiedon lisäksi tarvitaan. Ja näitä myös listattiin ylös sitten, koska ne on oleellisia, mutta niin kuin sanoin, niin tässä ennen kaikkea tämä osoitetieto on nyt sitten keskitytään. Ja tämä työ jatkuu nyt sitten, että pyritään sitten saamaan tämmöisiä suosituksia aikaan sille, että miten tätä tietoa esitetään. Oikeastaan lyhykäisyydessään tässä tämä minun esitys, eli työ jatkuu tältäkin osalta. Joo, kiitoksia Heikki ja kiitoksia Sami. Meillä aikataulu rientää, mutta löytyykö sieltä chatista vielä yhteen? Ehkä lyhyen kysymykseen voidaan pyrkiä saamaan vastaan. Joo, eli kiitos. Tosiaan nyt mennään eteenpäin. Tuossa äsken Sami jo sanoitkin vähän siitä, että mitä seuraavaksi tehdään, mutta tässä oikein lyhykäisyydessään sitten vielä tämä hankkeen kulku tästä eteenpäin ja miten pääsee mukaan. Ja näkyykö toi nyt fiksusti? Joo, näkyy. Ja tosiaan se, mistä lähdettiin, tämä niin kuin nolla on ollut, niin kuin, kohta nolla on ollut se, mitä on tehty jo aikaisemmin siinä kuusi-aikaisen logistiikan ratkaisut hankkeessa, josta kohta nähdään vähän myöskin pieni demo siitä reitityssovellus GateSolvesta. Ja tosiaan nyt, mitä nyt just tapahtuu, ruvetaan tekemään datankeruuta lisää, sitä on tehty jo aikaisemminkin, mutta se tehdään lisää työpajojen jälkeen. Ja sitten käytännön pilotointia, eli pääsee mukaan sekä tilaajapuolen että kuljettajapuolen ja logistiikkaa yritysten puoli pääsee mukaan sitten testaamaan, että miten tämä käytännössä toimisi. Ja sitten sen jälkeen eteenpäin tietysti näiden havaintojen perusteella tehdään tätä jatkokehitystä ja sitten just muun muassa mahdollisesta integrointia niihin logistiikkajärjestelmiin ja yritysten järjestelmiin ja tietysti tulosta levittämistä ja jalkauttamista, eli mitä tästä, millainen toimintamalli tässä saadaan aikaan, että miten sitä pystyisi sitten jatkossakin hyödyntämään tämän hankkeen jälkeen. Mutta oikeastaan mennään tuohon kohtaan datan keruu ja sitten vähän siihen näihin työkaluihin, mitä meillä on, niin Aapo voisi jatkaa tuosta datan keruusta, että mitä tullaan tekemään seuraavaksi. Hyvä. Minäpä
kerran, eli mä rupesin jakaa mun työpöydän tuosta ja sen jälkeen mennä tähän PowerPointiin ja panna sen full screeniin. Nyt toivottavasti joku vahvistaa, että näkyy tämä mun slide. Yes, näkyy. Loistavaa. Eli meillä oli viime kesänä 20 kappaletta reipasta kesätyöntä kesäseteliläistä kahden viikon ajan kartoittamassa sisäänkäyntäjä. Eli meillä ei ollut sillä tavalla vielä silloin, se oli eri projekti, niin meillä ei ollut tämä niin kuin välttämättä tämä logistiikan parantaminen tai datankeruu sitä varten fokuksessa, vaan me kerättiin vaan rakennusten sisäänkäyntäjä, eli liikehuoneistojen ja asuinrakennusten rappujen ja muita sisäänkäyntäjä. Ja meillä oli 20 kesäseteliläistä viime kesänä. Ne aloitti työt porrastetusti maanantaisin aina kesäkuun ensimmäisenä viikkoina siinä, ja se tarkoitti sitä, että meillä oli joka maanantaina 4 tai 6 kappaletta uutta kesätyöntekijää koulutettavana. Ja vaikka nämä niin kuin kehitetyt työkalut oli kaikille uusia, niin nämä nuoret oppi tosi nopeasti käyttämään niitä. Et siinä oli niin kuin yhden päivän koulutus käytännössä, ja sitten toisena päivänä ehkä tuli jotain kysymyksiä, mutta sitten niin kuin se meni aika hyvin, se loppuaika siinä. Ja tietenkin se ensimmäinen viikko oli vähän sellaista sisäänajoa, että toisella viikolla alkoi sellainen täyspainoinen työskentely, ja silloin niin kuin aika vähän tarvittiin enää niin kuin tukea näille nuorille. Ja sen huomasi kyllä siinä, että se, niin kuin ehkä se 2 viikkoa on pikkasen lyhyt aika, että just kun olet oppinut sen homman, niin sitten joudutkin lähtemään jo kesälaitumille. Ja sen takia meillä nyt sitten tänä vuonna onkin 10 kesäseteliläistä ainoastaan, eli palkataan 14 päiväksi. Ja ne tulee kaikki sitten kesäkuun koulun päätettyä, niin kesäkuun ensimmäinen maanantai silloin koulun päättämisen jälkeen ja ovat juhannukseen saakka. Ja tavoite nyt on sitten, että siellä on, kun osa näistä on viimevuotisia työntekijöitä ja osa on uusia, että päästään niin kuin sitä perehdytyksestä pikkasen vähemmällä. Ja kun ne on viimevuotisia, ne on myös vuotta vanhempia ja ehkä pikkasen kypsempiä kuin viime vuonna tähän hommaan. Hyvin viime vuonna sen hoiti, mutta tänä vuonna ihan varmasti vielä paremmin. Ja nyt me vähän panotetaan sitä datan keräystä sillä tavalla, että me ei välttämättä lähdetä lähiöihin keräämään kerrostalojen rappujen tietoja, vaan niin painetaan nyt logistiikan kannalta sellaisiin paikkoihin, mihin menee paljon tavaraa, päivittäistavarakauppoihin ja ravintoloihin. Ja selvitetään niistä sitten sekä niin kuin ihan paikan päällä käymällä ja katsomalla, mitä siellä on, plus että haastattelemalla näitä ravintoloitsijoita ja kauppiaita ja muita, että onko niillä niin kuin asiat kunnossa logistiikan kannalla, onko niillä jotain ongelmia sen kanssa, joutuiko ne aina niin kuin kertomaan sille kuljettajalle, kuljettaja soittaa joka kerta, että mitä sinne nyt päästään sinne näin lastauslaiturille. Niin tämmöisiä asioita selvitetään. Ja se sisäänkäyntien sijaan, että kulkuesteet on edelleenkin sama juttu, mitä tehtiin viime vuonna, mutta nyt tosiaan selvitetään, mikä on se oikea lastausovi. Ei välttämättä joka ikistä ovea, vaan niin kuin pelkästään ne tärkeimmät ovet kartoitetaan. Myös sitten tämmöisiä toimitusaikatietoja, eli joku lounasravintola ei todellakaan halua mitään tavaraa kello 11, sisään, vaan että niillä on ehkä joku aamutoimitus tai iltatoimitus parempi. Ja sitten jos purkupaikkoihin liittyy jotain lisätietoja, että vaikka jos se portti on kiinni, niin miten siitä portista pääsee, niin sitä pitääkö soittaa vai onko joku koodi ja näin poispäin. Ja sitten mitä muuta tietoa tähän toimitukseen voi liittyä, niin näitä nyt selvitetään, mitä ne voisivat olla, ja sitten kerätään mahdollisuuksien mukaan niitä tietoja. Ja nyt sitten, jos teille tulee jotain mieleen muuta kuin tässä nyt luettelin, mitä tietoja nämä kesätyöntekijät, siis jo kuukauden päästä nämä kesätyöntekijät voisi kerätä, niin nyt kannattaa pistää chattiin tai sitten niin kuin lähestyä suoraan meitä ja kertoa, että mikä niin kuin tuntuu mahdollisimman tärkeältä asialta. Mä en tiedä, onko sinne tullut sinne chattiin yhtään kysymyksiä. Mä voisin antaa tuolle Juhanille esittelyvuoron noihin työkaluihin, mitä ollaan tässä tehty. Kuulkaa niitäkin sinne chatin puolelle. No ehkä tietenkään saattaa ei ole tullut vielä. Okei, no voidaan sitten Juhanin esityksen jälkeen vastailla niihin. Mä pistän nyt omani pois ja päästän Juhanin vauhtiin. No niin, jes. Toivottavasti näkyy nyt tämä Gatesall-työkalu teillä. Kyllä. Eli tämä on nyt se me kehitettiin tämä tässä edellisessä CityLogistiikka-hankkeessa ja ollaan kehitetty sitä eteenpäin ja tullaan kehittämään vielä enemmän eteenpäin tässä Losadan puitteissa. Eli tämä on työkalu, jolla pystyy helposti tarkistamaan, tai no toivon mukaan pystyy helposti tarkistamaan sen, että kun on menossa tiettyyn pisteeseen, niin missä se tarkka sisäänkäynti nyt oikein on ja mikä se reitti on siihen katuverkostosta. Tämä me ollaan siis tilattu
tilattu tuota Sproutwares Oy:ltä ja Misma Pohjolta. Tuukka, joka on ollut tekemässä, niin on myös tässä läsnä tänään. Voi vastata sitten kiperimpiin kysymyksiin. Mutta tuota, tosiaan ajatuksena on, että tässä mä oon nyt esimerkiksi hakenut reitin tuossa Starter-ravintolaan, joka on tässä ihan Urban Kolmosen vieressä, missä meidän kisastudio tänään on. Ja valinnut sitten tämän pääsisäänkäynnin, jonka jälkeen mä näin, että okei, että pitää kulkea tästä. Tässä on huutomerkki tota reitin varrella, joka tarkoittaa, että siellä on jonkinlainen este. Ja avaamalla sitä voi sitten tarkistaa, että okei, että mitä tietoja meillä nyt on siitä mahdollisesta esteestä. Eli tässä tapauksessa tämä on portti, joka on tuossa tota, sisäpihalle mentäessä. Tässä voisi olla meillä tietoja, jos olisi saatavilla, että mitkä on sen portin aukioloajat ja onko muita rajoituksia. Tässä voisi olla sen portin, tai siis meidän datamalli sallii sen, että tässä olisi portin mitat ja niin edespäin tämmöisiä oleellisia tietoja. Sitten tota, jos menee eteenpäin, niin voi avata myös tämän päätepisteen, että minkä näköisestä ovesta ollaan nyt menossa. Tässä samalla tavalla tässä voisi olla aukioloajat ja mitat ja kaikkea tämmöistä oleellista tietoa. Mitä siitä halutaan viestiä. Sitten tämä näyttää myös kaikki lähistöllä olevat sisäänkäynnit. Nämä tämmöiset pienet tota, kolmiot ovat NS-sivusisäänkäyntejä ja sitten isommalla näytetään pääsisäänkäynnit. Eli tässä on nyt esimerkiksi sitten sisäänkäynti tähän itse tilaan, missä meidän studio on. Ja tässä näkyy, että okei, että ravintolan pääoven vieressä on tämmöinen toinen ovi, että mikäköhän se voisi olla. Niin sehän on tietysti sitten se ravintolan lastauslaituri. Tsekkaan tässä. Joo. Sitten nämä kaikki ovat tämmöisiä perusfeatureita, mitä tehtiin siinä CityLogistiikka-projektissa. Nyt tässä osaran aikana ollaan menty tästä eteenpäin siinä mielessä, että näitä tietoja pääsee paitsi tarkastelemaan, niin myös sitten suoraan kommentoimaan täältä. Eli ollaan integroitu tämä meidän GateSolve, eli tota, tämä navigointiohjelmisto tähän OLMAPiin, joka on siis Open Logistics Map, eli meidän datan keruuohjelmisto, jota myös kesätyöntekijät käytti viime kesänä ja tulee käyttämään tänä kesänä. Tämä OLMAP on tämmöinen talon sisäisenä tota, kehityksenä tehty työkalu, oikeastaan siihen tarkoitukseen, että on sitä dataa, mitä sitten GateSolvella ja muilla työkaluilla näyttää. Eli tässä voi vaikka kommentoida, että kuljetukset sivuovesta, niin seuraava kuski tietää sitten mennä suoraan sinne. Tässä voi myös tsekata, että pääsenköhän mä nyt rullakolla ton kynnyksen yli. Kyllä se näyttää siltä, että sieltä voisi päästä, vaikka toki lastauslaiturilla ollaankin menossa sitten loppujen lopuksi. Ja tosiaan, jos huomaa, että tässä on jotain olosuhteita, jotka kuuluisi dokumentoida muille käyttäjille, mutta jota ei vielä ole, niin sitten pystyy myös lisäämään uusia datapisteitä sinne OLMAPin puolelle. Eli tässä pystyy valitsemaan, että okay, että haluan ottaa kuvan tai sitten haluan lisätä tekstimuotoisen datapisteen. Nämä molemmissa tapauksissa niin pitää sitten valita se tarkka piste sille uudelle datapisteelle ja sitten voi päättää, että okei, mihin asioihin tämä nyt liittyy. Eli tässä ei ole tarkoituksena, että katsotaan pisteitä ihan vaan sen perusteella, että ne on jossain lähellä siellä kartalla, vaan että ne liittyy nimenomaan siihen, mikä mua kiinnostaa. Eli tässä tapauksessa vaikka tämä osoite. Ja miksei tämä lähin sisäänkäynti. Tässä pystyy myös tsekkaamaan, että okay, mä oon lisäämässä nyt tämän uuden pisteen tähän näin, ja tässä on tämä sisäänkäynti, jota mä oon kommentoimassa. Sitten voin valita, että tässä on vaikka joku firma tämän oven takana, joka on lakitoimisto. Noin, ja sitten voi lisätä sen firman tietoja ja nimeä niin edespäin. No tässä tapauksessa mä en tiedä, onko siellä nyt mitään lakitoimistoa, joten en tallenna tätä. Mutta sitten nämä kaikki datapisteet näkyy tässä kartalla. Tässä näkyy, että jonkun verran näitä on jo ehditty kerätä. Suurin osa näistä on tosiaan meidän ahkerien kesätyöntekijöiden keräämiä. Ja tässä on myös tämmöinen
review-prosessi, eli näkyy uusia pisteitä oransseina ja sitten osin työstettyjä sinisinä ja sitten vihreinä ne, jotka on viety loppuun asti prosessissa ja tarkistettu vielä jonkun NS-seniori-kartoittajan toimesta. Katsotaan, oliko vielä jotain tärkeää. Eipä juuri. Tämä OLMA-työkalu itsessään on avoimen lähdekoodin ohjelmisto, eli MIT-lisenssillä julkaistu. Ja tämä data, mitä tänne kerätään, niin se julkaistaan CC0-lisenssillä, eli varsin vapaasti voi hyödyntää myös muihin tarkoituksiin, jos keksii jotain hyviä hyödyntämismalleja. Ja samoin GateSolve, joka teetettiin alihankintatyönä, niin on myös avointa lähdekoodia, että nämä kaikki pystyy kehittämään eteenpäin siihen suuntaan, kun itse tuntee tarvitsevansa. Toki myös voi esittää meille tarpeensa, ja me ollaan aina iloisia, jos saadaan ideoita siitä, että mihin suuntaan näitä kannattaa kehittää eteenpäin. Mä ehkä annan sitten puheenvuoron takaisin, koska aikataulu näyttää jo siltä, että olisi paneelikeskustelun aika. Joo, kiitoksia Aapo ja kiitoksia Juhan. Oliko nyt tullut chattiin kysymyksiä? Joo, Mirjam Heikkinen kysyy, että GateSolvesta, että miten ilmoitetaan, että miten ovi aukeaa. Okei, siinä Tuukka vastaakin juuri, että oven tyypin voi kertoa, jos tieto on kerätty. Mutta joo, tosiaan tämä on ihan hyvä, tosi hyvä keskustelu muun muassa just liittyen ehkä esteettömyysasioihinkin ja näin, että aukeako ovi sähköllä vai ei sähköllä, niin voi olla joskus aika tärkeä asia. Ja tällaista. Mutta joo, tosiaan paljon tämmöisiin asioihin, niin voidaan palata erinäisyyksissä. Jos sallit vielä, niin toihan on mielenkiintoinen kysymys, joka liittyy myös tuohon Aapon kysymykseen, että mitä me kerätään nyt ensi kesällä. Eli jos tulee mieleen, että hei, että se olisi oleellista tietää, että onko nappi, jolla se ovi avataan sähköisesti, niin sen tyyppisiä asioita, sitä meillä ei tällä hetkellä ole OLMAPissa. Että jos tuntuu, että tämähän on ehdottomasti asia, jota pitää saada eteenpäin, niin just tämän tyyppisiä ehdotuksia saa laittaa. Hyvä, kiitos. Joo, koska näin, tämä on nyt just se hetki, eli näitä tosiaan kerätään. Eli meille suoraan muita reittejä tai sitten chatin kautta. Mirjam, mä vasta tuolla mikromaninkin, haluatko sanoa jotain? Mitä sä sanoit? Onko mä vahingossa painanut? Mutta oli mulla sellainen ajatus kyllä kanssa, että siis ensinnäkin kauhean paljon kiitoksia, että olette tehneet hirveän hyvää pohjatyötä, mutta mun mielestä tuo ovi on tosi tärkeä, se ei ole yksin se tyyppi, vaan myös se, että mihin suuntaan se ovi aukeaa ja sitten se tuulikaappi, eli kun kuljetetaan tavaraa ja jos verrataan sitä niin kuin tavallaan pyörätuoliin, mistä tässä on puhuttu, niin ne asiat siinä kohtaa on tosi tärkeitä, että miten sujuvasti mä pääsen sen tavaran kanssa liikkumaan, koska siinä vaiheessa sitten, jos joku esimerkiksi kaatuu tai jotain muuta, niin se riski sille tavaran, niin kuin, miten mä sanon, sen rikkoutumisella on aika iso ihan niillä viimeisillä metreillä. Kiitos. Kyllä, mutta hyvä, näistä on nyt hyvä jatkaa, ja tämä on hyvä, että herättää keskusteluja. Tässä kohtaa tosiaan mennään, kun oli puhettakin tuossa, Juhan sanoikin, että kohti paneelikeskustelua, jossa vähän sitten tulee lisää tätä. Tuomisen Juha kysyi vielä, että näkyykö reitti lastauslaiturille, mikäli purkupaikka on maan alla. Tämä maan alla -alaisuusasia onkin tässä meitä puhuttuttanut aikaisemmin. Haluaisi tähän joku kommentoida meistä? Mä voisin kommentoida, että tosiaan niin reitteihin käytetään ihan puhtaasti OpenStreetMapia, eli me editoidaan itse OpenStreetMapia eteenpäin, mikä tarkoittaa, että tämä meidän data on sitten niin kuin paitsi avoin, niin myös ihan käytännössä muiden työkalujen käytössä, koska OpenStreetMapia käyttää moni työkalu. Ja siinä on myös mahdollista niin kuin tehdä tämmöistä monitasoista kartoitusta, eli Voi laittaa, että okei, tässä kulkee ramppi tasolle -1 ja siitä kulkee eteenpäin ton tyyppinen tunneli lastauslaiturille, joka on tuossa noin. Käytännössä meidän tämän asiassa työssä niin meidän editointityökalut on ollut ja editointi rutinoituneisuus on ollut semmoista tasoa, että me ei ole hirveästi tuohon menty,
Mutta tota, nämä perustyökalut kyllä sallii sen tota, oikein mainiosti ja pystytään näyttää sen, jos me ollaan saatu mallinnettua se tilanne. Hyvä. Joo, hei, tota, kiitos. Tässä vaiheessa mennään tosiaan tästä paneelikeskustelusta, tehtiinkin jo pari sanaa sanoa, että keskustellaan vähän siitä, millaisia tarpeita ja hyötyjä voisi olla erityyppisille toimijoille. Ja tota, tässähän meillä näkyykin kätevästi jo taustalla, ketä meillä on mukana, eli jos sieltä saa kameroita auki meidän panelisteilta. Eli Sami olikin tuosta jo aiemmasta tuttu. Ja sitten tota, matkailu- ja ravintolapalvelut Marasta Kaimassa, tervetuloa. No niin, kuuluuko ääni? Yes, joo. Kuuluu, kiitos. Hyvä, tervehdys. Ja sitten vielä tota, A2B Finlandilta tämä yrittäjä Tero Kakku. Tero saapui ehkä äsken vasta paikalle, mutta on niin. Yes, täällä ollaan. Yes. Livenä. Kyllä, kiitos. Tota, tervetuloa. Hei, Sami ehti sanoakin jo pari sanaa. Kai, haluaisitko sanoa myöskin vähän pienen alustuksen, haluatko sanoa slaidien kanssa tai ilman pari sanaa, mitä olet tehnyt? Joo, joo, mä voin tietysti, jos se muutama minuutti, kun me tuossa ennen korona-aikaa tammikuussa 2020, niin me tehtiin tämmöinen kysely meidän jäsenille tässä saavutettavuusavustasta, ja mä olin pitämässä silloin puheenvuoron. Mä voin lyhyesti käydä, mitä sieltä nousi esille, ja mun mielestä tässä, mitä tuotiin esille, niin aika paljon samoja asioita. Jos se sopii, että mä hoidan meillä Marassa yhtenä edunvalvontana asioita, liikenneasioita, ja myös nämä logistiikka-asiat on tässä keskeisenä. Mites mä voisin share screen tästä nyt, jos mä avaan ton tosta noin, niin tota, toivotaan, että se, tota, mä en ole tätä Zoomia niin paljon käyttänyt. Kato taas. Lähdetäänkö tosta? Sen lähti vinkkinä. Tässä koko ruudu just oikein hyvin näkyy. Kiitos. No niin, hieno homma. Ja katsotaan vielä tuosta, jos mä saan koko ruutun. No niin, eli tota, tosiaan mennään nyt kun ajanpuutteen. Tuossa on joka tapauksessa, voin laittaa nämä diat jakoon sit siitä, että mitä Maran jäsenet on ja mitä edustetaan, mutta ollaan tosiaan tosi iso järjestö, edustetaan meidän toimialaa hyvin laajasti. Ja tosiaan me laitettiin silloin tammikuussa 2020, kerrottiin tästä tärkeästä hankkeesta, että saadaan tämä viimeinen kilometri niin kuin tota, nopeutettua ja millä keinolla se on mahdollista tehdä. Ja tässä on käytiin meidän jäsenille sitten, tota, mitkä tosiaan Helsingissä toimii, niin mitkä asiat vaikuttaa näihin kuljetuksen sujuvuuteen. Ja sitten tota, nimenomaan kysyttiin, että onko myös niin kuin toimipisteitä Helsingin kantakaupungissa. Me saatiin aika kivasti vastauksia siihen, eli tosiaan 14 yritystä, mutta kuitenkin oli 160 toimipistettä, kattavasti oli hotelleja, ravintoloita, kahviloita ja henkilöstöravintoja, ja oli myös sitten kantakaupungissa. Ja jos tuossa näkee niin kuin nyt näitä poimintoja vastauksessa, että minkälaisia on suurempia ongelmia, niin jotenkin nyt tässä, mitä myös näissä alustuksissa on ollut, että se tieto, riippumatta nyt sitten se hiljainen tieto, mikä siellä on, niin tämä saavutettavuusalustan kautta se menisi sitten kaikille. Eli tässähän puhutaan nyt, että täällä on logistiikkayritysten oli viestintäongelmia, tai sitten on tämmöisiä keikkakuskien tai tuurain puutteelliset tiedot toimipaikasta. Ei ole sitä sisäistä hiljaista tietoa, jolloin sitten aiheutuu näitä ongelmia. Niin ne oli, se oli niinku selkeänä, mikä oli niinku tunnistettu. Ja nyt sitten, mitä esitettiin tuossa haasteelliset kulkureitit itse rakennuksiin, tuossa oli äsken se esimerkki, se porttikonki esimerkiksi nyt sitten, niin onhan se ihan selkeää, että jos siellä tämmöisiä on, niin pitää sitten kertoa niitä, että mikä ajoneuvo mahtuu, mitä muut mahdollisuuksia, tota, mahdollisia tämmöisiä esteitä pitää huomioida. Ja hyvä huomio tuli myös tuossa niin kuin etuovessa, että mitkä tiedot on niin kuin sen oven kannalta keskeisiä, hyviä niin kuin herkkiä. Täällä tuli ihan, että etuovessa ei ole ovikelloa, eli siellä tota, ei pystytä sitten kertomaan, että nyt ollaan ovella, tarvittaisiin niin kuin, tai kuljetusta viedä. Että kaikki semmoiset, mitkä nyt voidaan vaikuttaa siihen, niin pitää sitten screenata. Et sinänsä se on tosi hyvä, että nyt tulee nämä tota, palvelut, että, anteeksi, nämä nyt kesätyöläiset tulee nyt kartoittamaan näitä asioita, niin käydään ihan sitä läpi, että sen puskin näkökulmasta, että mitkä nyt on sellaiset, mitä haluaisin tietää, kun mä tässä ovella olen nyt, että mitkä on niitä kysymyksiä. Tosi hyvä. Ja sitten tuli näin, nimenomaan, että on näitä vanhoja kiinteistöjä, ei selkeitä logistiikkapaikkaa, että sitten ei tiedetä, mistä mihin aikaan mennään, mistä ovesta. Et nämä on sitten niin kuin tällaisia tuli myös. Ja tuossa nyt ei ehkä
Joo, ja sitten tämä on esimerkiksi toimitusten aikataulut vähemmän ruuhkaisia aikaa. No tuossa nyt esimerkkinä oli nimenomaan sitä, että jos sulla on sitten lounasaika niin kuin päällä, ehkä ei siihen aikaan ole se ensimmäinen niin lounasravintolalle se, mihin niitä tavaroita tuodaan. Ja sitten mitä tässä oli, ilmeisesti tässä vai onko sitä, että tieto täytyy kuorman saapumisajan kohdasta, että onko tämä nyt enemmän sitä, että sen kuskille tai sen kuljetusyritykselle on tieto, että miten sinne päästään, mutta sekin on monesti tieto, että saisi ajantasasta, että milloin se on tulossa. Ja sitten nimenomaan se, että mihin sitten saa mennä tiettynä viikonpaikana ja kelloaikana, jos tämmöisiä rajoituksia on sen auton osalta. Että tässähän voi olla nimenomaan erilaisia kiinteistöjä, erilaisia käytäntöjä. Sitten nämä purkupaikan tiedot esimerkiksi, ja sitten tämä, mitä on todettu, että oikea toimitusreitti, ja tämähän nyt sitten, mitä tässä esitettiin siitä, että sovellus niitä tarjousmahdollisuuksia tähän lisätietoa siitä, että miten tavara voidaan sen toimituspisteeseen toimittaa, niin tämä palvelisi kyllä sitä. Ja sitten nimenomaan nämä kaikki maksimipainorajat ja koko vaatimukset, niin nekin on olennaista saada sitten sinne infoon, tietoon, että voidaan sitten suunnitella sitä kuljetusta. Nyt sitten puhuttiin näistä varmaan näistä reunaehdoista, että mitä koodeavaimia sitten ikään kuin tarvittavat koodit, niin ne on varmaan semmoisia asioita, että vähänkin tämmöinen turvallisuus ja muut asiat, niin semmoista sensitiivistä tietoa ei varmaankaan sitten ikään kuin tämmöisen avoimen alustalla voida antaa. Mutta näin, ja meillähän oli sitten vastauksen perusteella niin 71%, eli iso osa kokee, että tässä on hyötyä, ja sitten vielä 93% on niin kuin valmis jakamaan saavutettavuustietoa omalta osaltaan, tosi myönteisesti tähän suhtauduttiin. Ja sitten ihan lopuksi kysyttiin, että millaisia mahdollisuuksia reunaehtoja on, että täällä nousi huoli tietysti tämmöisestä turvallisuusuhdista, jossa on liian tarkkaa sieltä tavarankuljetusreiteistä julkaisemisessa, niin voi olla riski väärinkäytöksiin ja tällaista, mutta tämä pitää sitten tarkkaan arvioida, että onko sellaisia tiettyä sensitiivistä tietoa, minkä sitten julkaisemisesta tulee pidättyä. Mutta näin, eli tämmöinen tammikuussa 2020 palaute tuli meidän kentältä, että toki nyt sitten kun tätä edelleen kehitetään, niin ollaan valmiita tai on valmis kyllä taas kysymään jäsenyrityksiltä niin kuin tarkempaa, ja jos sitä nyt jatkojalostuu sitä tietoa, niin lähettää eteenpäin sitten ja kysyy, että onko tässä semmoisia asioita, mitä pitäisi lisää huomioida. Kiitoksia paljon. Kiitos Kai, tuo oli hyvä avaus. Oikeastaan tässä varmaan heti Tero voisi kommentoida tähän. No tietysti voit sanoa pari sanaa, mutta voit ehkä kommentoida tuosta ja sitten sen jälkeen pari sanoa A2Bstä ja mitä mekin ollaan tehty jo yhdessä. Joo, eli ihan, jos aloitetaan lyhyesti, mitä on tehty ja mitä A2B on, niin me ollaan kotimainen PK-sektorin kuljetusliike ja kuljetetaan ruokaa, kuljetetaan ruskeata normaalia pakettia ja kuljetetaan myös sen lisäksi niin kuin isompaa tavaraa, rullakkoja, lavoja. Toimitaan PK-seudulla eteläisessä Suomessa noin yleisesti ottaen, että ollaan tänne keskitytty. Ja meidän erikoisuus on tietysti se, että me ollaan erikoistuttu ekologiseen kuljettamiseen. Eli meillä on yli 50 ajoneuvoa, josta jokainen on ekologinen. Eli me ajetaan ainoastaan kaasu- ja sähköautoilla, eli käyttövoimana on sitten tällä hetkellä kotimainen jätteistä tehty biokaasu ja toisaalta myös tuulivoima sähköautoissa. Noin lyhyesti meistä. Ja tuossa oli monta mielenkiintoista kommenttia. Tuo turva-asia tuossa tuli itselläkin mieleen yhdessä vaiheessa, ja se tietyllä tavallahan tietynlaisia kuljetuksia ajatellen, niin ei välttämättä ihan joka paikasta. Sitten on nämä turvalaaksot ja muut, mistä ei kannata antaa tietenkään mitään tietoa eikä voikaan, ja tietynlaisista kuljettamisista, mitä ehkä rikolliset seuraa, niin joka johtaisi niiden jäljille, niin ei ehkä kannata tehdä sitä tai arvovarastoja tai muiden olinpolin paikkoja ehkä kannata määritellä, mutta toinen asia, mitäs tuossa oli tässä äskeisessä alustuksessa, niin toi maanalainen tieto meitäkin on kiinnostanut, että se toin jo aikaisemmin itsekin ilmi, ja se on niin kuin mielenkiintoista, koska se maanalainen tieto on erityisesti ollut sellaista, että perimätietoa, että meitä pahimmassa tapauksessa kilpaileva yritys on pyytänyt avuksi, että saako meidän kuskin ajamaan edeltä, kun tiedetään, missä paikat ovat. Että noin konkreettisena esimerkkinä mentiin sitten auttamaan
auttamaan tuonne Helsingin maanalaiseen maailmaan, ja sehän on kasvava sellainen, ja siellä itsekin sanotaan, että jos ihan uutena kuskina sinne joutuisi, niin varmaan hetken joutuisi miettiä, että mistä ajetaan nyt sisään ja mistä ulos näppärimmin ja missä on nämä laiturit ja muut, että varmasti niin kuin semmoinen opiskelun paikka. Ja sitten vielä mietin sitä, että mitä yleensä tässä olisi yleisesti sanoa, niin se, että niin kuin löydetään sijainnit ja vientikohteet helposti, niin se säästää aikaa, säästää luontoa tavallaan siinä, että ei pyöritä autolla kortteli ympäri. Itse olen aloittanut joskus fillarilähettinä aikoinaan oma urani, ja sillä fillarilla oli helppo kierriä se talo ympäri ja porttikongin ja kulman taakse, ja se oli vähän eri juttu, mutta sitten kun sä menet kävelle tai isolla autolla, niin kyllä se tieto on aina niin kuin plussaa, että tiedät, mistä mennään, ja nämä vanhat kuskithan aina toimii tietopankkina tietyllä tavalla, mutta olisihan sen fiksu, että olisi yhteinen tietokanta, jotta kaikki sitten hyödyntäisi ja sinne voisi lisätä tietoa ja jakaa sitä. Näin lyhyesti. Yes. Hyvä. Hei, oikeastaan sitten ehkä Tero vielä, teillähän oli silloin just tuossa sitologistiikkahankkeen aikana oli pientä testaamista tuosta Gatesolven ekasta versiosta. Siitä nyt on jo yli puoli vuotta, mutta onko millaisia muistikuvia noin niin kuin nopeasti siitä, että mitä silloin jäi päällimmäisenä mieleen? Meidän kaverit näki positiivisena kokonaisuutena sen teidän tekemisen ja sen ohjelman. Oikeastaan niin kuin sen kummempia, isompia mielikuvia mulla itsellä, kun mä en ollut itse asiassa testaava osapuoli, että tavallaan se, mitä meiltä oikeastaan siinä saatiin, on se meidän kuljettajien raportointi, missä oli loppujen lopuksi se tärkein, eli heidän niin kuin se arvio käytettävyydestä, että ohjelma on aina yhtä hyvä kuin helppo tavallaan käyttää, ja sitten sitä kautta, ja että käyttäisitkö, kun kysytään, niin se on oikeastaan tärkeä kuulla näiltä kuskeilta, että onko tämä niin kuin semmoinen softa, missä sä sitten, kun se todellisuus aina pitää mielessä, että tulisiko se, ottaisiko nämä kaverit sen käyttöön, jos niillä olisi se mahdollisuus, ja näkisikö ne siihen hyötyä, ja vielä pidemmällä kuin vielä, että voisiko ne päivittää sitä, ottaa. Siis itse mä näkisin sen niin, että myös kuvia sinne olisi hyvä saada, ja niin kuin sitä, että mitä ihmiset katsoo, jos mä itse lähden jonnekin taikka tapaamiseen, niin mä usein katson Google Mapsia, sitten mä katson vielä, että ahaa, se on toi talo, nyt mä tiedän sen, mä näen tuon punaisen talon, niin mä oon oikea kohdalla, ja tämä on se oikeastaan perusjuttu, mitä sitä tarkistellaan. Ja tietysti se iso plussa, jos löytyy purkupaikat helposti, ja just eilen oli itse asiassa mulla hyvä esimerkki, niin tämmöinen uusi asiakaskohde ilmoitti olevansa sisäpihalla ajoliuska jonnekin ylös lastauslaiturin oikealla puolella olevan nosto-ovi. Tämä jäi mulla mieleen, kun mä neuvoin meidän tilauskoordinaattoria, että kirjoita se sinne meidän ohjelmaan niin, että se on siellä jatkossakin. Että jatkossakin, kun siellä meillä on 30 merkkiä, niin ei oikein meinannut mahtua tuohon toi pitkä lause. Että ohjelmat on vähän tämmöisiä, että ne ei aina taivu kaikkeen. No, mutta toi oli jo kiva esimerkki siitä, että voi olla, että tässä on tarvetta tämän tyyppiselle, ainakin esimerkiksi tommoisissa keisseissä. Mutta tosiaan just se, itse asiassa mitä silloin just puhuttiin, niin sen kuljettajan kanssa oli ehkä se, että siinä niin kuin just tämä niin kuin vaihtaminen sovelluksesta toiseen oli se hidas. Ja sitten tämmöiset just tosi käytännön läheiset asiat sen niin kuin sovelluksen käyttämisessä on ehkä se juttu, että kyllähän tämä niin kuin ikään kuin hyödyllistä on joka tapauksessa saada tietoa, mutta se, että kuinka helposti se tieto saadaan, niin se on se juttu. Niin, ja tärkeä asia myös se sitten, että se kuljettaja ymmärtää sen muistiinpanon siellä ohjelmassa tai tietokannassa, että mitä sillä tarkoitetaan. Tulee muuten mieleen nämä vanhan ajan sanomalehtien kirjeenvaihtoilmoitukset, just vast TLK. Kyllä. Kyllä, joo, sen verran voi sanoa vielä tuosta just, että se käytettävyys, että meilläkin meidän nykysoftassa niin painaa nappia, niin aukeaa Google Maps siitä kohteesta, kun siinä on se linkki, niin tavallaan yhtä lailla sieltä voisi aueta teidän
teidän softa, joka ohjautua sinne, tai sä voit valita, että millä sä haluat katsoa sitä kohdetta, että tavallaan sitä kautta, kun se olisi yhdistettävissä eri rajapintoihin helposti, niin mä näkisin, että se käytettävyys lisääntyisi. Saanko mä tuohon kohtaan? Itse asiassa Tero meni just siihen, mistä meinattiin vähän tivata ja kysyäkin. Eli tässä on tullut paljon nyt niitä yksittäisiä asioita siihen, että minkälaista dataa, mutta sitten nimenomaan toi datan hyödyntäminen, että toi oli loistava esimerkki, että nyt se kulki sieltä prosessin läpi sillä tavalla, että sä kerrot, että laittakaa toi järjestelmään ja sitten se toinen ovi oikealta, minkä se olikaan, niin sieltä se sitten valuu kuskille. Niin tämä on just se, että miten me saadaan tämän tyyppisiä sitten kulkemaan sen niin kuin putken läpi alusta loppuun. Ja yksi on tosiaan, että ihan tietysti tällä lailla pöytäharjoituksilla, keskustelulla, mitä on tähän asti mennyt, mutta ihan varmasti pilotoinnin kautta. Ja tämä on just se, että miksi me halutaan nyt sitten firmoja mukaan kummaltakin puolelta putkea, että kokemuksen kautta sieltä löytyy niitä haa-elämyksiä ihan varmaan. Ja tullaan lähestymään teitä ja muitakin firmoja tästä yhteydestä oikein hyvin. Et sinänsä tuo oli niin kuin rohkaiseva esimerkki. Ja sitten toi, että mielellään tämän voisi integroida jollain lailla teidän järjestelmään nappia painamalla auki ja sitten se. Ja tämä on se, mistä me tullaan keskustelemaan. Me on käyty aika pienellä porukalla vasta sitä, että mitä se voisi tarkoittaa. Mitä se tarkoittaa, minkälainen rajapinta tässä pitää olla. Sitten seuraava kysymys myöskin Kaille, että mitä se tilaajapuolella, onko tämmöinen asia, pitäisikö se jollain, että miten se pitäisi integroida siihen toimintaan siellä, että kun te teette tilauksia tai haluatte välittää tietoa kuljetusyritykselle, miten se tehdään mahdollisimman helpoksi sinne? No se on varmaan sellainen asia, että millä tavalla sen niin kuin softan käyttö sit siellä asiassa, että siellä olisi joku semmoinen parametta tai semmoiset kentät, mitä voi sitten itse nämä yritykset käyttää, mitkä on tosiaan varmasti se yksi asia on tietysti se ihan se, että näitä niin kuin se fyysisen niin kuin toimittamisen, mitkä ne on keskeiset, mistä tuodaan, mihin aikaan. Niin sellaisia asioita esimerkiksi, että tavarantoimitukset tästä paikasta tähän aikaan esimerkiksi. Varmaan semmoisia asioita on niin kuin olennaista tehdä siinä. Mutta mä jotenkin tunnistaisin tästä asiassa, että nyt kun se laittoi itse asiassa Aapo, laittoi siellä viestiä, että missä on eniten ongelmia tämän asian kanssa, että saataisiin niin kuin semmoiselle jäsenyritykselle nyt, mitkä kokee siellä että ongelmia, niin käytä siellä niin kuin ihan haastattelu paikan päällä siitä, että mitkä on semmoista asiat, mitkä niin kuin toistuu. Ja sitten sen pohjalta voitaisiin ajatella, että miten pystyisikö ne yritykset jo itse sinne sitten syöttämään niitä asioita. Koska tämä oli tosiaan, mitä mä kysyin 2020 aika alussa sitä, niin pitäisi käydä sitten ihan yrityskohtaisia niitä haastatteluja. Mä voisin miettiä sitä, että yksi vaihtoehto on, että välittää sitä, että tämmöistä tehdään ja sitten käydä se läpi, että mitä asioita olisi hyvä saada myös sinne kuljetusyrityksille tietoa nimenomaan niiden yritysten tavarantoimitusten niin kuin nopeuttamiseksi ja joustavoittamiseksi. Mä en ehkä osaa sanoa nyt ensimmäisenä, että tämä on sellainen niin kuin olennainen tieto, mutta asian niin kuin selvittäminen on niin kuin tärkeää tässä asiassa. Ja sitten ehkä se asia, että kun kysytään niin kuin sen logistiikan ongelmista, mitä meilläkin tuli aika paljon, että pitää nyt erottaa sitä, että aika paljon, mitä vastataan eka, että se ei pääse auto siihen eteen. Että on esimerkiksi, ei ole paikkaa siinä. Että nyt kysymys on sitten, että eikö me selvitetä monesti, se on yksi asia, mutta se, että miten sinne paikkaan pääsee, tai sitten ihan sen niin kuin tavaran toimittamiseen siihen rakennukseen, siitä ovesta sisään. Että sitten täytyy varmaan jaotella, että sit mitä tietoa nimenomaan halutaan nyt tämän logistiikan toimivuuden kannalta, koska paljon painottuu sitä, että sinne niin kuin vaan ei pääse se auto siihen nopeasti siihen eteen, ja se on se ensimmäinen ongelma. Joo, niinhän se tässä on, että tässä ei pystytä niistä infraa tällä hankkeella muuttamaan, mutta sitten siinä olemassa olevassa infrassa mahdollisimman sujuvasti luovimaan, se on sitten tietysti se, mitä tässä pystyttäisiin tekemään. Oikeastaan tuossa, kun puhuttiin tästä, tai siis tässä nyt ollaan tässä, että miten sen niin kuin, minkä verran tällä voi niin kuin nopeuttaa niin, ja minkä, miten hyödyllistä se on siis, jos Tero osaisit sanoa, että kuinka paljon maksaa vaikka niin kuin 1 minuutti lisää aikaa, joka menee tämmöisen niin kuin paikan etsimiseen, niin jos me voidaan niitä minuutteja jostain napsia, niin minkälaisia säästöjä ne on? Kyllä se nopeasti tulee, jos mä otan esimerkki jostain ravintolatoimituksesta, niin
Pahimmassa tapauksessa kuski avaa oven, menee ensin ravintolan pääovesta ja sieltä mahdollisesti löytää jonkun ihmisen, joka ihmiset juoksee siellä keittiön ja pöytien väliä ja hän odottaa vuoroaan sitten, että saa kysyttyä, että mistä haluatte nämä, nämä viinit vaikka sisään. No sitten seuraava hetki, että sille neuvotaan se ja sitten se menee autoon, siirtää auton oikeaan paikkaan mahdollisesti toteaa, että tämä kuorma-auto ei mene tuosta porttikongista. Sitten tulee yllätyksenä se, että ravintolahenkilökunta on niin kiireistä, että ei ne kerkeä auttaa siinä lastin vastaanotossa, eli sille avataan ovi, josta johtaa, tämä on muuten konkreettinen minun itse toteama tarina, eli josta johtaa sitten portaat alas aika syvälle maan alle olevaan pieneen viinikellariin, johon sitten kuskin kerrotaan, että viet noin 20 laatikkoa tuonne viinikellariin perille asti, ja kuski sanoo, että hänen pitäisi jättää nämä todennäköisesti tähän. Tämä ei ollut se ihan mun tarina. Mä vein ne sinne, koska mä olin itse maahantuoja siihen. Ja se oli mun asiakas. Mähän kiltisti kannoin ne hyllyyn asti siinä niin sanotusti. Mutta normaalitilanteessa usein voisi olla se, että mietitään, että oliko tämä tilattu perille asti kannettuna hyllyyn asti vai muuta. Ja siinä se toimittaminen voi venyä sitten monesta syystä ja tietysti se ennakkotieto, että sä ajat suoraan oikeaan paikkaan oikein oven taakse, josta avataan, josta tavara sisään ja sekin tieto, että meneekö rullakolla sisään tai onko joku purkupaikka. Ravintolat on usein tyypillisesti ja tunnettuja meidän alalla siitä, että ne on purkupaikkoja, että monet ei voida jättää siinä, kokki paistaa siellä ruokaa ja ei voi keskeyttää sitä, palaa ruokapohjaa ja kaikilla on kiire, jos olet väärään aikaan. Tietyllä tavalla, kun miettii, että miten yrityksessä on tietoa, on se sitten Googlesta tai Google My Business -tyyppisesti aina avautuu, niin voisihan siellä olla tämä saavutettavuustieto jossain tuolla suuren maailman tyyliinkin saatavilla, että muuta kuin avoinnaoloajat, niin joku pieni juttu tavallaan. Jossain foorumilla niin kuin mietin sitä, että mistä se voisi muualtakin näkyä kuin pelkän tämän ohjelman kautta, että olisiko yhdistettävissä vielä muuhunkin näkyvyysalustaan, Finderiin tai mihin vaan tuommoiseen, niin mikä voisi auttaa, mutta kuitenkin niin tämmöistä. Joo, meillä on Täällä tulee hyvä kysymys myös chatista, että siitä, että mitä tilaaja voisi tehdä siis tämän asian helpottamiseksi. Eli tämä on ehkä varmaan semmoinen, minkä moni itse asiassa kokee myös yksityiselämästään, niin että voisi ehkä haluta sanoa sinne ohjeet mahdollisimman hyvin, mutta ne ei välity sinne kuljettajille asti. Eli tavallaan, että tilaaja, niin kuin täällä Pekka Aaltonen kysyy, että kun tilaaja ei välitä suoraan tietoa kuljetusyritykselle kovinkaan usein, mutta miten sen saisi niin kuin siinä ketjussa liikkumaan? Tämä tietysti ehkä menee jo meidänkin hankkeen skoopin ulkopuolelle, mutta on varmasti tosi tärkeä kysymys, että miten se tilaaja saisi sen tiedon sinne kuljettajalle asti. Mä voin osaltani vastata tuohon, että tämä oli yksi tausta niihin aikaisempiin keskusteluun, just se, että kun siellä on ollut omat haasteensa, että miten se tieto välittyy logistiikkaketjun päästä päähän, niin tässä otetaan itse asiassa osa sitä tiedosta ja otetaan se sinne sivuun, josta jokainen voi sen sitten tarpeen mukaan käydä katsomassa. Se on yksi tapa ratkaista, se ei ratkaise koko asiaa, mutta se voi jossain kohtaa helpottaa. Tämä oli itse asiassa yksi lähtökohta tälle idealle. Kyllä. Ehkä, niin. Sano vaan. Kyllä se, kun ketju lähtee sieltä, varmaan sieltä, että se ravintolan pitää viestiä, tai kohteen pitää viestiä siitä, jos on joku tämmöinen asia. Esimerkiksi me viestitään siitä, että meille tulee tavaraa, että älkää tuoko C-rappusta, vaan vastauslaiturilta. Kyllä mä muistan sen aina sanoa, kun on sitten kyse tavaran toimittajasta, joka tekee siellä sitten kuljetusliikkeelle seuraavaksi tilausta, josta se menee se ketju eteenpäin kuskille asti, niin se on tärkeää muistuttaa vaan sitä omaa verkostoa, että meillä on tämmöinen juttu. Ei tule sitten väärältä ovelta monikaan yrittämään. Ja jos on yrityksen perustiedoissa ja on sitten siellä logistiikkafirmalla se sama tieto, niin se usein menee sitten jopa kuskillekin asti. Joo, tuohon kommenttia hyvä toi esimerkki. Niin onko sitä, että kun tässä mennään nyt aika pitkälti sen tuon sovelluksen kautta, siis
osoite laitetaan ja onko siinä niin kuin tietoa sitten, kun tässä sanotaan, että on jotain niin kuin tarkempaa dataa, niin onko siinä myös se, että olen menossa tähän sit vaikka sit sen toimipaikan nimi tai jotain muuta, missä sitten tulisi pop-up tietyllä tavalla, että tässä on, että sanot, älä mene sille ovelle, mene se lastaus ovelle, se on tuolla takapihalla tai joku muu, että se niin kuin välähtää heti, että millä tavalla tämmöinen niin kuin olennainen tieto tulee heti siihen toimipaikkaan liittyvä juttu niin, että se sitä ei tarvitse kaivaa siitä järjestelmästä. Mä ajattelin vähän tuon Teron kommenttiin tai mihin näkemykseen sitä, että se olisi niin kuin helppo. Sitten johtaisi heti oikealle jäljelle, että mihin mennään. Mä voin vastata sen verran, että sitä tietoa voi tarkastella esimerkiksi osoitteen kautta, mutta myöskin nyt sitten osoitteissa sijaitsevan esimerkiksi yrityksen nimen kautta ihan yhtä lailla. Joo. Ja nyt sitten kysymys, että enemmän siitä käytettävyydestä, että tehdäänkö tämä nyt sitten kännykällä siinä, kun ollaan jo paikan päällä, tehdäänkö se sitten etukäteen läppärillä tietokoneen ruudulta, vai otetaanko se rajapintan kautta jo etukäteen vaikka kuljetusyritykselle sinne ajojärjestelyyn listaus, että nämä on ne firmat tai osoitteet, mihin meidän pitää nyt huomenna nämä tavarat viedä. Ja sieltä tulee automaattisesti niin kuin jonkunnäköinen listaus sitten niistä asioista, mitä pitää kyseessä osoitteessa aina huomioida. Tämä on se yksi tapa, ja tämä tarkoittaa sitä integrointia, jota meidän nyt pitää alkaa seuraavaksi keskustelemaan, että miten tämä tehtäisiin, miten se parhaiten palvelisi nyt kuljetusyrityksiä. Kuljetusyrityksillähän niin kuin meillä on, mä luulen, että se niin kuin perusrajapinta on kunnossa, ja se vaatii vaan sitten tekemistä sinne, että saadaan se vaihtoehto sinne näytille, ja en mä usko, että siinä tänä päivänä ei pitäisi olla iso ongelma, että onnistuu kyllä. Anteeksi, mä halusin vielä kommentoida tuohon Kain kysymykseen liittyen, että ollaan ehdottomasti kyllä otettu sitä linjaa ihan alusta asti, että nämä tiedot ei liitetä pelkästään osoitteeseen, vaan myös ehdottomasti siihen tietyn nimisen firman toimipisteeseen, jolloin voidaan aina sanoa, että onko tämä nyt vain yksi 10 ovesta tuohon osoitteeseen vai onko se nimenomaan nyt tämän ravintolan niin kuin takasisäänkäynti. Ja siihen suuntaan on tarkoitus edetä kyllä vielä pitemmälle, että sais niin kuin siitä datasta irti aina tietyn toimipaikan ne oleelliset tiedot. Että toi tarve on kyllä tiedostettu. Voisi sanoa sen verran tuosta käyttäjän näkökulmasta vielä, että meidän käytännössä kuljettajilla on älypuhelimet. Edulliset älypuhelimet tänä päivänä on korvanneet tämmöiset handheld-tyyppiset niin kuin työkalut, mitä ennen oli, eli se on se peruspuhelin siinä isolla näytöllä varustettuna käytännössä. Joillakin kuljetusliikkeillä on myös ihan tietokoneet kuorma-auto-ohjaamossa, että niitäkin näkee, mutta aika usein se on just peruskännykkä. Kyllä. Hei, voitaisiin ottaa tähän vielä niin kuin loppuun vielä sitten niin kuin semmoinen yksi kommenttipuheenvuoro vähän vielä mukaan tähän paneeliin. Vähän tällainen niin kuin toisenlainen avoimen datan näkökulma, eli miten tästä kaikesta voi kehittää sitten, tästä datasta voi kehittää uutta liiketoimintaa. Lausvara Janne, voisi tulla vielä niin kuin ehkä tähän osaksi tätä paneelin viimeiseen vaiheeseen vielä kommentoimaan, miltä tähän mennessä näyttää. Joo, tosi hyvin. Puheenvuoroi kaikilta. Kai Massalle täytyy sanoa heti, että siis meillähän on käytännössä tuote, missä näkyy jo kuormauspaikat ja sitten meillä näkyy vielä noin pysäköintikielletty paikat. Eli tavallaan, että mihin sen auton voi jättää, jotta sinne asiakkaan lähelle päästään. Mutta se, mitä mä ainakin itse tuosta keskustelusta ja paneelista huomasin, niin se helppokäyttöisyys nousi niin kuin kerta kerran jälkeen, nousi uudestaan ja uudestaan sieltä. Ja mä sanoin, että se tulee olemaan tämän niin kuin selkeästi se avain, että millä se ratkaistaan, että tuleeko se sovellus sinne, uiko se sinne kuljettajien sydämiin niin sanotusti, niin se on siitä vähän kiinni. Ja sitten semmoinenkin tilanne, että siis se kuljettajahan käyttää sitä tiettyä tietoa ehkä kerran, ja sitten ehkä 5 vuoden päästä uudestaan, kun se ei muistakaan, että missä se enää oli se paikka, tai mahdollisesti silloin, kun se tieto on muuttunut. Eli se, että se pysyy tavallaan niin kuin relevanttina se tieto sen ajan yli tässä tilanteessa. Toisaalta se voi olla eri kuski, ketä etsii uudestaan sitä samaa tietoa. No se, mitä muuta tuossa tuli mieleen, niin mistä ei ehkä puhuttu niinkään, niin on ollut se kuljettajan kiire sen kaiken tekemisen kohdalla. Eli se kiire on niin kuin se leimaa sitä todella paljon. Se,
että se saattaa olla itse asiassa urakkapalkalla, eli se saa niin kuin jokaisesta dropista sitä rahaa, niin silloin se tavallaan se, että se lähtisi muuttamaan sitä tavallaan omaa toimintaansa vähän hienommin parkkeeraamaan, jättämään vähän kauemmas ja kävelemään kauempaa, niin se on haaste saada se muuttamaan sen tyyliä. Mut sen mä tiedän, että se pystyy muuttamaan niitä tapoja. Hyvä esimerkki on meikäläinen tässä itsessään itse asiassa. Olen aikaisemmin ollut 8 vuotta itse lähettinä, ja silloin se navigointi tehtiin keltaisilla sivuilla. Se oli todella hyvä opus. Niitä oli jokaisessa meidän lähettiautossa. Ja sitten yhtäkkiä olikin kädessä iPhone 3, ja ihmeteltiin, hetkinen muuten, tällähän pystyy kanssa etsiä reittejä. Ja se oli niin kuin aika silmää tavaava, ja mulla on sellainen olo, että siellä monestakaan autosta ei löydy enää sitä keltaisia sivuja. Uskoisin näin olevan. Haaste meillä on siis se ensinnäkin, että päästään sinne kuljettajan sydämeen, niin sitten sen lisäksi vielä se haaste, että me saadaan se ilmoittamaan, koska sehän on sitten jo potenssiin 10 se ongelma, että miten me saadaan se kiireen keskellä vielä ilmoittamaan muuttuneista tiedoista, mahdollisista muista niin kuin asioista. Mutta mä uskon, että oikeanlaisella palkitsemisella me ehkä päästään siihen, uskoisin näin. Mutta siinäpä ne yksi haaste, mikä mä näen vähän, että niin kuin tuossa Terokin mainitsi sen Google Mapsin, muun nyt pitäisi sitten opetella ne Google Mapsista pois sinne OpenStreetMapin puolelle ammattikuljettajat. Semmoisia ajatuksia heräsi. Kiitos. Kiitos, Janne. Joo, tosiaan toivottavasti saataisiin enemminkin toimimaan niin kuin saumattomasti Google Mapsin jatkona. Se on varmaan se, tässä semmoinen tavoitetila, että täydennetään sitä Google Mapsin käyttöä, eikä tuoda hirveästi mitään lisää. Ja näin. Meillä alkaa olla hyvä keskustelu, alkaa chatissa olla. Meillä alkaa olla vähän aika lopussa, mutta voidaan tässä kohtaa kiittää panelista ja kiitos. Mutta tästä tämä vasta alkaa. Hankehan on vasta alussa. Että. Kyllä, ja varmaan voidaan yrittää vastata niihin chatissa tulleisiin kysymyksiin sitten vaikka niin kuin yleisemmin ja yhteisesti kaikille sitten, että mitä sieltä löytyy, ja niin laitetaan niitä ylös. Joo, chatti tallentuu, että tosiaan, niin kuin, ja tämä koko tämä muutenkin tapahtuma tallentuu ja keskustelu. Mutta tosiaan tässä kohtaa kiitos panelisteille, jatkamme. Kiitos. Ja sitten voisin itse tosiaan vielä sanoa pari sanaa loppuun, just, että miten tästä jatketaan, eli jaan tuosta näytön vielä nopeasti, niin eli tosiaan tästä vähän kertausta siihen, mitä aikaisemmin puhuttiin, mutta kertaus on opintojen äiti ja vaikka isä ja kaikki muutkin samalla. Eli saanko minun tuosta jakoon tuon noin. Eli tosiaan se, mitä on aikaisemmin jo tehty tässä näin, niin on tosiaan ollut sitä kehitystä, niin nyt mennään sitten, että on tehty määrittelyt ja tosiaan nyt alkaa se datankeruu kesäkuun alussa. Ja tosiaan nyt nimenomaan sekä kuljetusyritykset että tilaajat, niin tervetuloa. Ja siihen voi ilmoittautua. Tosiaan tuolla olikin jo tosiaan tämä niin kuin ilmoittautumislomake, joka meillä on niin kuin Tieken sivujen kautta, mutta sitten me totta kai voi olla myös suoraan yhteydessä. Niin, eli tavallaan etsitään sekä niin kuin logistiikkayrityksiä ja vaan kokeilemaan käytännössä tätä sovellusta johonkin sen tyyppiseen käyttöön, ehkä just semmoisille kuljettajille. Me voitte itse miettiä, että mille se olisi ehkä teidän tapauksessa sopiva kehityshenkinen kuljettaja, mutta toisaalta voisi olla hyvä olla joku uusi kuljettaja, jolle nimenomaan on sitä opittavaa niissä niin, että kaikki osoitteet ovat vielä tuttuja, taikka sitten toisaalta niin kuin vanha kuljettaja, joka on kokenut ja on sitten paljon semmoista niin kuin kokemusnäkökulmaa tuohon liikkumiseen. Ja, mutta sitten just kuljettaja tuu sen tilaajilta, mitä tietoja tarvittaisiin. Ja tämä aika- ja rahan säästö, just se, että jos me saadaan niitä minuutteja napsittua, jotka minuutit on jonkun euron hintaisia, niin se on jo jonkun hyvä asia. Ja just se käytöstä puhuttiinkin, että kuinka sujuvaa se on. Että se on niin se. Eli kaikki palaute on tosi tervetullutta. Mutta että nyt se kokeiluvaihe alkaa nyt. Tervetuloa mukaan siihen. Ja sitten varmaan se ilmoittautumislomakkeen osoite löytyy sieltä chatista, että sitä voi niin sieltä katsoa, ja se löytyy tosiaan Tieken sivuilta myös. Yes. Mutta siinä oikeastaan aika lailla tämän päivän jutut.
Tosiaan tältä päivältä aika lailla tässä näin, niin esityksistä tulee tallenteet jakoon. Jokainen esitys kerrallaan omana klippinä, eli se on vähän niin kuin slaidit, mutta puhuttuna auki. Ja sitten mitäs muuta, niin on siis tapahtuman tyytyväisyyskysely tulee mailiin. Se on semmoinen helppo ihan vaan klikkaa hymiötä, että millainen tapahtuma oli, saitko uutta tietoa ja näin. Ja sinne on nopea 5 sekunnin vastaus sinne vaan, se on helppo juttu. Ja oliko muunkin kysely? Joo, kyllä meillä on sellainen tilanne myös, että mehän ei tehdä yksinomaan tätä Suomessa, vaan on myös kansainvälistä hanketta ja Työtehoseura tekee sellaista ja laitetaan osallistujille linkki heidän hankkeensa kyselyyn, joka on itse asiassa vähän pitemmän matkan, eli last mile juttuja, niin se tulee myös sitten sähköpostin kautta. Jes, mutta eiköhän se tässä vaiheessa päivää aika lähteä ulos, tai ehkä sitten, mitäs nämä on, niin rykästä päivän viimeiset työt vielä valmiiksi, itse kullakin mitä onkaan, niin tässä kohtaa näin. Joo, kiitoksia oikein paljon seurasta, ja kiitoksia panelisteille vielä kerran, ja kiitoksia osallistujille erityisesti, että tervetuloa mukaan hankkeeseen.